Hyvät mediakasvatusfoorumin osallistujat, hyvät mediakasvattajat. Viimeiset kaksi kulunutta vuotta ovat olleet todella poikkeuksellisia. Ensin koko maailmaa ravistellut pandemia ja sen jälkeen hyökkäyssota Euroopassa ja kaikki siihen liittyvä tragedia ja epävarmuus. Median rooli ja merkitys on kasvanut jälleen uudella tavalla. Tällaisessa muutoksen ja epävarmuuden ajassa on erityisen tärkeää pitää huolta kaikkien mahdollisuudesta oppia kriittistä ja tulkitsevaa ajattelua. Myös median ja media-alustojen vastuu täytyy tunnistaa. Tämän vuoden mediakasvatusfoorumin teemana on inklusiivinen mediakasvatus. Inklusiivisuus viittaa ennen kaikkea yhdenvertaisuuteen ja jokaisen oikeuteen kuulua joukkoon omana itsenään omien yksilöllisten ominaisuuksiensa kanssa. Hyvä yhteiskunta on yhdessä tekemistä, vuorovaikutusta, osallisuutta ja yhdenvertaisuutta. Hallitusohjelman tavoitteena on kulttuuripalvelujen parempi saavutettavuus ja kulttuurin toimintaedellytysten vahvistaminen. Inklusiivisen mediakasvatuksen edistäminen tukee osaltaan näihin päämääriin pääsemistä. Viime vuonna julkaistun kulttuuripolitiikka maahanmuuttajat ja kulttuurisen moninaisuuden edistäminen -työryhmän loppuraportin mukaan kansainvälinen muuttoliike on tehnyt Suomesta entistä moninaisemman. Tämä kehitys tulee huomioida myös suomalaisessa kulttuuripolitiikassa. Moninaisuus tarjoaa taide- ja kulttuurielämälle paljon mahdollisuuksia. Yhteiskunnan eri sektoreita ja toimialoja yhteen tuovalla mediakasvatuksella voi olla tässä tärkeä rooli. Suomessa mediakasvatus ja sen kehittäminen pohjautuu kansallisiin mediakasvatuslinjauksiin. Niiden visiona on, että kaikkien mahdollisuudet henkilökohtaisten medialukutaitojen kehittämiseen vahvistuvat. Yhdenvertaisuuteen liittyvät kysymykset ovat olleet pitkään opetus- ja kulttuuriministeriön toiminnan keskiössä. Strategiansa mukaisesti ministeriö pyrkii vaikuttamaan siihen, että kaikkien kyvyt ja osaaminen vahvistuvat, että yhteiskuntaa uudistetaan luovalla, tutkivalla ja vastuullisella toiminnalla, ja että merkityksellisen elämän edellytykset turvataan yhdenvertaisesti. Esimerkiksi vuosittain myönnettävissä mediakasvatuksen ja medialukutaidon erityisavustuksissa huomioidaan, kuinka toiminta edistää erityisryhmien yhdenvertaisuutta ja ottaa huomioon kohderyhmän moninaisuuden. Työtä yhdenvertaisuuden puolesta tehdään myös ministeriön rahoittamassa Uudet lukutaidot -kehittämisohjelmassa, jonka tarkoituksena on edistää medialukutaidon ja muiden digitaalisessa maailmassa tarvittavien osaamisten tasa-arvoa ja laatua varhaiskasvatuksessa, esiopetuksessa ja perusopetuksessa. Yhdenvertaisuuden vahvistaminen edellyttää kuitenkin jatkuvasti huomion kiinnittämistä sen toteutumiseen, kriittistä arviointia, yhteistä keskustelua ja laaja-alaista yhteistyötä. Luotettavan tiedon saatavuus on tärkeää toimivien ratkaisujen löytämiseksi. Hyvät mediakasvatuksen asiantuntijat, tänään tutkittua tietoa inklusiivisen mediakasvatuksen tilanteesta ja hyvistä käytänteistä meille tarjoilee Kavin ja Kuporen tuore selvitys. Ensimmäisessä aihetta käsittelevässä selvityksessä kuullaan käytännön kokemuksia ja ajatuksia mediakasvatuksen kentältä. Vastuu kaikki mukaan ottavasta mediakasvatuksesta on koko alalla. Kuten mediakasvatuslinjauksessa todetaan, moninaisuus on yksi mediakasvatusta kuvaavista piirteistä, ja se on myös yksi kentän vahvuus. Haastavista tehtävistä ja haastavista ajasta huolimatta kannattaa muistaa myös kiitollisuus ja ilo. Mediakasvatuksessa on tehty hienoa työtä, ja medialukutaidon tarpeellisuus ja rooli kansalaistaitona on monen kertaan tunnustettu. Pidän tätä taitoa henkilökohtaisesti myös erittäin tärkeänä. Oma taustanihan on historian opettaja ja historian tutkimushan on lähtökohdaltaan lähdekritiikkiä ja lähdekriittistä tutkimusta. Lähteen, mitä kulloinkin tutkitaan, sen asettamista siihen omaan kontekstiinsa ja sen tulkitsemista siitä lähtökohdasta käsin, ei nykypäivän lähtökohdista käsin. Ja tämä on myös mediakritiikin aivan keskeisiä taitoja. Lähteen tulkintaa, ei sen ottamista itsestäänselvyytenä omista lähtökohdista käsin, vaan sen asettamista kontekstiin. Ja sille on tällaisena aikana entistä suurempi tarve. Iloa löytyy päivittäin sieltä, missä median avulla ymmärrämme toisemme paremmin ja opimme uutta. Parhaimmillaan media yhdistää, auttaa meitä kuulumaan joukkoon ja ilmaisemaan itseämme. Ilo on myös kokoontua yhteen ja pohtia, miten mediakasvatuksesta tehdään entistäkin parempaa.
Hyvät mediakasvatuksen ammattilaiset, toivotan teille oikein antoisaa ja mukavaa mediakasvatusfoorumia. Tervetuloa minunkin puolestani niin tänne paikan päälle Helsingin Ruoholahteen kuin sinne striimin välitykselläkin. Mä olen Ella Airola ja toimin projektipäällikkönä mediakasvatustiimissä kansallisessa audiovisuaalisessa instituutissa. Tänään mä pidän huolen siitä, että me pysytään ohjelmassa ja aikataulussa. Seuraavaksi mä pyydän lavalle kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporesta Anna Kanervan ja Emmi Lahtisen, jotka avaa meille tuoreen selvityksen näkökulmia mediakasvatuksen ja medialukutaidon yhdenvertaisuuteen. Olkaa hyvä. Joo, samalla tässä tunnustelen omaa ääntäni. Kuuluuko teille ihan hyvin? Jos Ella vaikka tai joku huitelee, sit, jos tuntuu, että tämä asettuu jotenkin väärin. Tämmöisen pitkän hiuksen kanssa vähän haastava tämä rulla. Muutenkin minusta on erittäin hauska olla täällä. Mä olen siis Anna Kanerva, kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporesta, ja tässä mun kollega Emmi Lahtinen. Ja tosiaan viime vuonnakin osallistuttiin tähän foorumiin, mutta silloin tosiaan sieltä niin kuin striimin kautta. Ja nyt on mukava on ollut täällä nähdä tässä jo aamulla, kun saavuttiin, niin joitakin ihmisiä, joita me ollaan haastateltu ja Teamsin kanssa tutustuttu ja keskusteltu näistä teemoista nyt tavallaan jo toista vuotta. Että viime vuonnahan me tehtiin Kuporessa Kavin kanssa yhteistyössä myös erityisesti aikuisten mediakasvatukseen ja medialukutaitoihin liittyvä selvitys. Mutta nyt tosiaan meidän teemana on tämä inklusiivisuus tai yhdenvertaisuus. Meidän otsikko tässä on tosiaan näkökulmia mediakasvatukseen, medialukutaitojen yhdenvertaisuuteen. Ja tässä me nyt tuodaan näitä ikään kuin keskeisiä havaintoja siitä selvityksestä, joka me tosiaan Kavin toimeksiantamana ja Kavin kanssa yhteistyössä tehtiin tuossa viime syksyn ja tämän kevään aikana. Ja tässä me tarkastellaan nyt sitä mediakasvatuksen ja medialukutaitojen tilaa tästä yhdenvertaisuuden näkökulmasta. No, Lauri tuossa jo ansiokkaasti vähän tätä taustaa toikin esille nimenomaan näiden linjausten osalta, eli miksi ylipäänsä nyt puhutaan tästä inklusiivisuudesta ja yhdenvertaisuudesta. Tässä näitä viimeaikaisia ikään kuin dokumentteja, jotka tähän myös osoittaa, on nimenomaan just nämä kansalliset mediakasvatuslinjaukset, mitkä Lauri mainitsi. Ja siellä on tosiaan se havainto esitetty, että aikuiset erityisryhmät ovat jääneet toistaiseksi varjon suomalaisessa mediakasvatuksessa, mutta ne linjaukset nyt lähtee sitä asiaa eteenpäin kehittämään. Jo sitä edellisenä vuonna oli tämä valtioneuvoston periaatepäätös mediapoliittisesta ohjelmasta, jossa todetaan, että mediakasvatus tulisi kohdentaa uusille kohderyhmille ja suunnata erityisesti aikuisten ja erityisryhmien kriittisen medialukutaidon parantamiseen, mistä ministerikin tuossa juuri puhui. Ja tokihan tätä asiaa kehystää tämä lakiperusta, joka takaa meille kaikille sen yhdenvertaisuuden ja sananvapauden ja sivistykselliset oikeudet. Niistä nyt keskeisenä me ollaan tähän nostettu tämä yhdenvertaisuuslaki ja perustuslaki. Yhdenvertaisuuslaki kieltää kaikenlaisen syrjinnän ja perustuslaki takaa meille ne oikeudet osallistua ja vaikuttaa yhteiskuntaan. Mutta toki tätä säädösperustaa ja lakeja on paljon muitakin. Muun muassa se YK vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva sopimus ja kaikki saavutettavuuteen liittyvä lainsäädäntö. Tässä nyt perustietoja tästä selvityksen toteuttamisesta. Tosiaan tavoitteena meillä tässä oli vähän tarkastella, minkälaisia haasteita tähän medialukutaitojen edistämiseen tästä yhdenvertaisuuden näkökulmasta liittyy ja minkälaista asiaa tukee tätä näkökulmaa mediakasvatustyössä. Ja meillä oli tässä aineistona 17 asiantuntijahaastattelua. Ja nämä haastateltavat edustaa hyvin laajasti erilaisia toimijoita. Siellä on kolmannen sektorin toimijoita, erityisesti sosiaalialan järjestöjä tai erilaisten erityis- ja vähemmistöryhmien kanssa toimivia yhdistyksiä, järjestöjä, opetusta, koulutusta, tutkimusta, valtionhallintoa, median edustajia. Kai sellaisia toimijoita, jotka päätoiminaan edistää mediakasvatusta sekä sellaisia, jotka, joilla tämä näkökulma on mukana siinä, kun he pyrkivät edistämään oman jäsenistönsä osallisuutta tai yhdenvertaisuutta muuten.
Eli sekä toiminto, jolla se on päätoimintaa, että se on osana muuta toimintaa. Ja tavoitteena meillä oli tosiaan kartoittaa tätä yhdenvertaisuuden ja osallisuuden toteutumista mediakasvatuksessa ja mediaympäristössä. Ja koska me tullaan Huporesta kulttuuripolitiikan tutkimuskeskuksesta, niin tavallaan se meidän näkökulma tässä on myös se kulttuuripoliittinen, vähän niin kuin ministerikin tuossa sitä avasi. Siellähän tämä teema on myös hyvin vahvasti mukana, erityisesti sieltä kulttuuristen oikeuksien ja luovuuden, saavutettavuuden, moninaisuuden ja osallisuuden kautta. Mutta selkeää ja selvää on, että tämä mediakasvatustoiminta, siihen liittyy tosi paljon muita politiikka-alueita ja niiden tavoitteita. Tässä vielä nyt lyhyesti teille, mä en ehkä lue näitä kaikkia, mutta meillä on siinä raportissa avattu näitä meidän keskeisiä käsitteitä, ja sieltä löytyy myös lähteet näihin käsitteisiin, miten me ollaan niitä tässä selvityksessä ymmärretty. Siellä on myös mediakasvatukseen ja medialukutaitoihin liittyviä määritelmiä, jotta on tavallaan helpompi sitten lukea sitä meidän julkaisua, mutta tosiaan näistä löytyy. Tähän nostettiin tämä inklusiivisuus, eli se osallisuus yhteiskuntaan, saavutettavuus, sen saavutettavan tiedon tuottamista siitä käyttäjien ominaisuuksista riippumatta ja yhdenvertaisuus siitä, että ollaan kaikki samanarvoisia. Mutta tässä on ikään kuin tavallaan tätä taustaa tähän meidän selvitykseen ja sitten mennään nyt tähän ensimmäisiin ikään kuin havaintoihin vähän siitä, että mikä se medialukutaitojen tila tämän yhdenvertaisuuden näkökulmasta on. Eli tosiaan tämän 17 asiantuntijahaastattelun perusteella se oli se meidän päännössä tässä, mutta toki sitten meillä oli myös aikaisempia tutkimuksia, selvityksiä, näitä lakitekstejä, hallinnon raportteja ja muita, mitä me tässä sitten niin kuin aineistona hyödynnettiin. Ja selvää toki on, että varsinkin kun puhutaan niin kuin näistä yhdenvertaisuuden näkökulmasta, niin siis medialukutaitojen tila vaihtelee tosi paljon eri väestöryhmien kesken ja myös eri väestöryhmien sisällä, että mitään sellaista yksilöllistä on ihan mahdoton oikeastaan sanoa. Että käytännössä on näin, että suurella osalla meistä on jotain pysyviä tai sitten elämäntilanteeseen liittyviä tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen meidän medialukutaitoihin tai niihin kykyihin tavallaan toimia tässä ympäristössä. Ikä, kieli, kulttuuritausta, asuinpaikka, koulutus, terveydellinen tila, sosioekonominen asema, muun muassa sellaisia. Ja nehän on niitä tekijöitä, jotka meillä voi myös vaihdella meidän elämänkaaren aikana. Että voidaan olla erilaisissa tilanteissa. Haasteena tässä kentällä nähdään kyllä se, että erityisesti just niiden tavoittaminen, joita tämä ei välttämättä niin paljon kiinnostaa tai jotenkin muuten koske, niin se on erityisen haastavaa ihan sama kuin oli niiden aikuisen osalta, että helposti tämä toiminta kohdistuu pitkälti niille, jotka jollakin tavalla on tästä asiasta jo kiinnostunut ja joilla ehkä siihen myös sitä kautta valmiuksia on. Näissä haastatteluissa esitettiin myös huolta siitä, että tämä toiminta, mediakasvatustoiminta yhdenvertaisuuden näkökulmasta ei toteudu tasa-arvoisesti kaikkialla Suomessa, että kuntien resurssit on hyvin erilaisia ja esimerkiksi paikallisissa opetussuunnitelmissa tätä asiaa huomioidaan hyvin eritasoisesti. Ja kyllä selkeä näkemys oli, että katveeseen jää ennen kaikkea ne, joiden äidinkieli on muu kuin suomi. Ja tavallaan vaikutuksiahan sitten siinä katveeseen jäämisellä on, että tavallaan ne heikot medialukutaidot hankaloittaa kaikenlaista arkista toimintaa ja omaa elämänhallintaa, ja se voi johtaa sitten myös niin kuin oikeuksien heikentymiseen. Ja selkeästi niitä osaamistarpeita eniten nähdään juuri tässä mainitussa kriittisessä medialukutaidossa, lähteiden arvioinnissa, tiedonhankinnan taidoissa. Et ne on ne, joissa kyllä selkeästi sitä tekemistä eniten on. Sitten tavallaan tästä mediakasvatuksen järjestämisestä ja yhteistyöstä tiiviisti. Ministerikin siihen viittasi, me kaikki tiedetään tosiaan se, että kenttähän on tosi laaja ja monimuotoinen ja se on nimenomaan se kentän vahvuus ja se on sitä myös sen yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Ja siellä on niin monenlaisia toimijoita, erilaisia tulokulmia. Tätä työtä tehdään todella monen eri käsitteen alla ja erilaisia toimialakohtaisia ja organisaatiokohtaisia arvopohjia löytyy. Ihan se käytännön toimintakin on tosi erityyppistä. Siellä painottuu hyvin eri tavalla luova toiminta, digitaidot tai sitten tällaiset ihan niin kuin perusoikeuksien näkökulma. Näin oli myös näiden meidän 17 haastateltavan osalta, että tosi monipuolista toimintaa. Yhteistyötä tehdään paljon.
Ja se nähdään kyllä, me asiantuntijat näkee sen tosi tärkeänä sen yhteistyön myös sen yhdenvertaisuuden edistämisessä, mediakasvatuksessa ja medialukutaitojen edistämisessä. Valitettavasti, tai siis en tiedä, onko se edes valitettavasti, mutta tietysti aika paljon sitä tehdään niiden vakiintuneiden yhteistyökumppaneiden kanssa. Tunnistetaan kyllä myös se tarve tavallaan monipuolistaa niitä yhteistyöverkostoja nimenomaan tämän yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Jonkun verran on myös kokemusta siitä, että nämä erityisiä vähemmistöryhmien kanssa toimivat kokee ehkä jäävänsä jollakin tavalla ulkopuolelle näistä yhteistyökuvioista. He kokee, että heillä olisi enemmän annettavaa ja he haluaisivat ehkä enemmän näkyvyyttä siinä. Syynä siihen ei suinkaan nähty mitään erityisiä asenteellisia asioita, vaan ehkä ennemminkin vaan, että tavallaan sitä tietoa siitä yhdenvertaisuudesta tai erilaisten ryhmien tilanteesta ja asemasta ei ole tarpeeksi. Käytännössä tämä yhdenvertaisuuden edistäminen on myös tosi henkilösidonnaista, että yhdistyksissä, järjestöissä, toimijakentällä voi olla niin kuin yksittäisiä ihmisiä, joiden työn varassa se asia edistäminen on. Et selkeästi nähdään tarve tämmöisen laajemmalle ymmärrykselle mediakasvatuksen parissa toimivista tahoista, ehkä siitä niin kuin käsitteen valtavirtaistamisen tarvetta ja ylipäänsä niistä keinoista ja merkityksestä eri hallinnonaloilla. Kiitos Anna. Mä jatkan tästä sitten toiminnan kestävyydestä ja jatkuvuudesta vähän siitä yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Eli ylipäätään, niin kuin kaikilla, niin resurssit vaikuttaa paljon siihen toiminnan jatkuvuuteen ja mahdollisuuksiin, kuinka monipuolista se toiminta sitten voi olla. Ja aika usein tämä mediakasvatustoiminta on hankemuotoista, ja siihen rahoituksen saaminen on epävarmaa. Ja tämä hankemuotoisuus heikentää sitä jatkuvuutta siinä toiminnassa, erityisesti niillä järjestötoimijoilla, joille se mediakasvatustoiminta ei ole sen järjestön päätehtävä. Eli erityisesti sitten niillä, jotka yleensä toimii nimenomaan erityis- ja vähemmistöryhmien parissa. Ja se pysyvien toimintarakenteen puuttuminen sitten tekee siitä toiminnasta aika katkonaista. Rahoituksen osalta tämä julkinen rahoitus, niin sitä mediakasvatustoimintaan toisaalta myönnetään tosi monelta eli hallinnon alalta, mutta sitä myös saa monet toimijat, jotka toimii eri hallinnon aloilla. Ja se on omalta osaltaan tosi rikkaus, että sitä toimintaa toteutetaan hyvin moninaisesti, mutta samalla se vaikeuttaa sitä kokonaiskuvan saamista siitä, että ketkä kaikki itse asiassa toimii mediakasvatuksen parissa. Ja toisaalta se tarkoittaa usein myös pienempiä resursseja useimmille toimijoille. Ja se riittämätön rahoitus sit edellyttää sitä useiden rahoituslähteiden hakemista, ja se aika, joka voitaisiin käyttää siihen mediakasvatustoimintaan, saattaa mennä enemmän sen ihan niin kuin arjen pyörittämiseen ja rahoituslähteiden etsimiseen. Ja käytännössä esimerkiksi, vaikka monet meidän haastateltavat kyllä koki, että heidän toimintansa on ihan hyvinkin resurssoitua, niin se silti se henkilöstön pieni määrä, niin esimerkiksi tällaisissa yhdenvertaisuus- ja moninaisuusnäkökulmissa, jotka edellyttäisivät perehtymistä asioihin, jotka ei välttämättä ennestään tuttuja kaikille, niin se vaikeuttaa uusiin asioihin perehtymistä ja esimerkiksi mahdollisuuksia tuottaa tällaisia erikielisiä ja erilaiset tarpeet huomioivia materiaaleja, jotka sit olisi kuitenkin tärkeää se toiminnan toteuttamisen vuoksi. Sitten selkeästi kävi ilmi, että sosiaalialan ja edunvalvontajärjestöt, jotka toteuttaa tätä mediakasvatustoimintaa, niin usein sen toiminnan taustalla on se, että on koettu, että se muu mediakasvatustoiminta ei riittävästi tavoita tai siinä ei huomioida erilaisia tarpeita, mitä erilaisilla ihmisillä on. Ja on tunnistettu se huoli omien jäsenten ja kohderyhmän oikeuksien toteutumisesta ja siitä mahdollisuuksista hoitaa omia asioita ja osallistua sen yhteiskunnalliseen toimintaan. Mutta se on tietenkin sen kestävyyden jatkuvuuden kannalta myös ei hyvä, että sitä mediakasvatustoimintaa toteuttaa sellaiset organisaatiot, joille se ei ole päätehtävä ja joiden niin kuin rahoituksen saaminen siihen on hyvin epävarmaa. Sitten myös koettiin, että lainsäädäntö Suomessa, esimerkiksi yhdenvertaisuuslaki, niin on siinä mielessä hyvä, että se turvaa kyllä kaikille yhdenvertaiset oikeudet ja myös mediakasvatustoiminta on kirjattu lakeihin, mutta sitten kuitenkaan sen lainsäädännön suojan ei koeta yksin millään tavalla riittävän siihen, että se mediakasvatustoiminnan yhdenvertainen toteutuminen
olisi varmistettu. Ja siihen liittyy paljon sitä heikkoa tuntemusta lain tavoitteista. Voi olla myös asenteissa, mutta semmoista niin kuin kykenemättömyyttä tai tietämättömyyttä siitä, että miten sitä tulisi tarpeeksi laajasti toteuttaa sitä toimintaa. Osaamis- ja tiedon tarpeista. Tällainen teknologinen kehitys ja jatkuva toimintaympäristön muutos, mitä jatkuvasti tässä mediakasvatuskentällä koetaan, niin ne vaatisi semmoista jatkuvaa osaamisen päivittämistä ja uuden teknologian haltuunottoa. Ja se koettiin varsinkin resurssien puutteesta haasteelliseksi vastata siihen jatkuvaan tarpeeseen oppia uutta. Mediakasvatusta järjestävien tahojen myös osaamistaso vaihtelee paljon. Päätehtävänä mediakasvatusta harjoittavien tahojen, niin niillä voi olla haasteena tunnistaa sit erityis- ja vähemmistöryhmien haasteita tai niitä niin kuin erilaisten ihmisten erityistarpeita ja tarjota niihin ratkaisuja, jolloin se kasvatustoiminta ei välttämättä sitten kohdistu riittävästi erilaisiin väestöryhmiin. Ja sitten toisaalta taas sosiaali- ja edunvalvontajärjestöjen mediakasvatustoiminnan, niin koettiin, että se osaaminen on siellä usein valitettavan yksipuolista, ja siinä usein keskitytään liikaa esimerkiksi teknisiin käyttövalmiuksiin, ja sitten sellaiset muut taidot, esimerkiksi luovat taidot, jotka kuitenkin kuuluisivat aika keskeisesti medialukutaitoihin, niin jää sitten vähemmälle. Sitten tästä yhdenvertaisuuden näkökulmasta omien asenteiden ja vakiintuneiden toimintatapojen tarkastelu olisi hyvin oleellista siinä toiminnassa, mutta se on käytännössä kuitenkin usein aika hankalaa. Se oman toiminnan arviointi edellyttäisi tietoa ja osaamista, ja tällainen niin kuin puute siitä yhdenvertaisuustiedosta, niin se voi sit aiheuttaa sellaisia stereotyyppisiä näkemyksiä ja käsityksiä eri väestöryhmistä ja heidän taustoistaan ja niiden taustojen vaikutuksista siihen medialukutaitoihin. Konkreettisesti tuotiin opettajan koulutuksen osalta erityisesti esille, että se opettajan koulutuksessa mediakasvatuksen rooli ei ole tarpeeksi vahva, ja silloin se opetuksen taso riittyy paljon myös siihen opettajien omaan kiinnostukseen ja osaamiseen, vaikka se koulumaailma olisi hyvä tapa tavoittaa yhdenvertaisesti kaikki. Ja sellaisena konkreettisena asioina nousi esille, että opettajat kaipaavat tukea ja materiaalia erityisesti tällaisen sensitiivisten ja vaikeiden asioiden käsittelyyn. Ja myös siinä yhteistyössä koulujen ja vanhempien välillä nähtiin paljon kehitettävää. No, mediakulttuuri, siihen tuossa tilaisuuden alussa jo viitattiinkin, se ei sillä lailla ollut meidän selvityksen lähtökohta tarkastella sen mediakulttuurin yhdenvertaisuutta, mutta se nousi hyvin vahvasti esille näissä meidän haastatteluissa, eikä sitä ollut mitenkään mielekästä sitten irrottaa tai erottaa siitä tarkastelusta, ja oikeastaan sitä oli hyvin vaikeakin. Mediakulttuurin yhdenvertaisuus ja saavutettavuus, sen koettiin edistyneen, mutta että parannettavaa riittää vielä paljon. Ja sitä osallistumista voi heikentää hyvin monet eri yksilön tekijät, mutta esimerkiksi kieli, joko niin, että on puhuu jotain muuta kieltä kuin vaikka mediassa käytetty valtakieli, tai se median käyttämä kieli on niin hankalaa, että se sulkee sillä vaikeudella pois toisia ihmisiä. Epäasiallista käytöstä esiintyy rasismia ja vihapuhetta. Osa näistä ilmiöistä on tahallista, osa tahatonta, ja se tahattomuus koettiin kumpuavan nimenomaan sellaista kyvyttömyydestä tunnistaa loukkaavia kerronnan ja esittämisen tapoja. Myös nämä mediapalvelut heijastavat usein palveluntuottajien omia näkemyksiä ja tarpeita, ja silloin jos niiden palveluntuottajien taustat on keskenään hyvin samankaltaisia, niin se voi yksipuolistaa sitä kerrontaa ja esittämisen tapoja, ja sitten se moninaisuus katoaa myös sieltä mediakulttuurista, eikä niitä erilaisia näkökulmia ja tarpeita välttämättä sitten osata ottaa tai tuoda esille riittävästi. Erilaisia väestöryhmiä myös käsitellään mediassa hyvin eri tavoin. Voi olla, että erityisvähemmistöryhmiä myös käsitellään hyvin yksipuolisesti,
ja heidän näkyvyytensä voi olla hyvin heikkoa. Tuotiin esille, että tuodaan vähän tämmöisenä kuriositeetteina esille, tai kun on jonkun vaikka vähemmistön päivä, niin silloin kyllä nostetaan ja muistetaan se asia, mutta sitten se ei ole millään lailla sellaista valtavirtaistettua, tai että eri väestöryhmän edustajat ei pääse millään lailla moninaisissa rooleissa esille. Ja kuitenkin se moninainen representaatio olisi hirveän tärkeää, että erilaiset ihmiset löytäisivät samaistumiskohteita. Ja se ymmärrys yhteiskunnan moninaisuudesta voisi lisääntyä. Nousi myös esiin tämä median käytön yksilöllistyminen ja sen myötä, että sen yksilöllistymisen myötä erilaiset tilaisuudet altistua erilaisille näkemyksille ja muodostaa yhteistä ymmärrystä voi vähentyä. Ja siinä tällaisen moniäänisyyden ja kriittisten medialukutaitojen lisääminen koettiin erityisen tärkeänä. Meidän viimeiselle tielle on koottu nyt sitten tällaisia yhdenvertaisuutta tukevia tekijöitä, joita on tullut tässä vähän esityksen varrella ja esille, ja näitä on vähän enemmän sitten siellä raportissa. Ja toki aika yleisellä tasolla liikutaan, koska meillä ei ollut mahdollista nostaa kaikkia yksityiskohtia tai alkaa jotain yhtä tiettyä ryhmää katsomaan ja heidän tarpeitaan. Se on sitten sellainen niin kuin syventämisen paikka, mihin kun on tehty enemmän tällaista alkukartoitusta, niin sen pohjalta voidaan sitten lähteä etenemään. Mutta sellaisia tunnistettuja asioita meidän selvityksen pohjalta niin oli tietoisuuden lisääminen ylipäätään yhteiskunnassa, mutta myös mediakasvatustoiminnasta, ylipäätään eri väestöryhmien asemasta ja tarpeista yhteiskunnassa. Yhdenvertaisuussuunnittelu ja sen oman toiminnan arviointi siitä yhdenvertaisuuden ja moninaisuuden näkökulmasta, ja sitä on myös hankala tehdä, jos ei sitä tietoisuutta sitten eri väestöryhmien asemasta ja tarpeista ole olemassa. Erilaisten järjestötoimijoiden, jotka toimii erilaisten väestöryhmien parissa, niin heidän toimintansa parempi tunnistaminen ja osaamisen hyödyntäminen mediakasvatuskentällä ja vertaistoimijuus. Se myös edistäisi yhdenvertaisuuden toteutumista. Ja sitten tämä lainsäädäntöä koskevan tuntemuksen lisääminen. Tutkimuksen vahvistamista koettiin, että tutkimusta on vielä aika vähän tältä alalta, ja se auttaisi kohdentamaan ja sanottamaan sitä omaa toimintaa, ja se olisi jonkinlainen tuki, johon nojata, kun sitä toimintaa suunnitellaan. Sitten rahoituksen saajien näkökulmasta ehdottomasti se rahoituksen pitkäjänteisyys niin, että siitä toiminnan toteuttamisesta ei menisi niin paljon aikaa sen rahoituksen hakemiseen. Toisaalta sitten rahoittajien puolesta semmoinen rahoituksen koordinaatio ja sen rahoituksen tarkastelu yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Eli miten se rahoitettu toiminta sitten tavoittaa erilaisia väestöryhmiä, kenelle se kohdistuu, miten se mahdollistaa sen yhdenvertaisuuden toteutumista ja tällaisten moninaisuus- ja yhdenvertaisuusnäkökulmien valtavirtaistamista. Kuten aiemmin sanottiin, erilaiset yhteistyöryhmät koettiin erityisen tärkeinä tässä yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Ne lisää keskinäistä tietoisuutta toiminnasta ja eri toimijoista. Ja myös eri hallinnon alojen välinen yhteistyö silloin monesti voi edistyä paljon paremmin. Ja koettiin erityisesti tällaisissa yhteistyöryhmissä, niin jos esimerkiksi ministeriötaho on se yhteistyön organisoija, niin silloin se tuo sille toiminnalle tiettyä painoarvoa ja legitimiteettiä, jota sitten yksittäisellä järjestötoimijalla voi olla hyvin vaikea saavuttaa. Ja niillä on myös mahdollisuus painottaa sitten sen lain noudattamista paljon enemmän. Kavin rooli koettiin viranomaistoimijana erittäin keskeisenä mediakasvatuskentällä. Kavin rooli sellaisena yhteistyön organisoijana ja tiedon levittäjänä, mutta myös tahona, joka voi auttaa erilaisia järjestötoimijoita sitten siinä arjen mediakasvatustoiminnassa. Koettiin aika ensisijaisen tärkeänä, mutta sitten samaan aikaan tuli kyllä selkeästi ilmi, että silloin kun puhutaan yhdenvertaisuudesta ja erilaisten väestöryhmillä on erilaisia erityistarpeita, niin mediakasvatustoiminnan toteuttaminen ei voi olla mitenkään vain yhden järjestön harteilla, vaan sitä tulee toteuttaa sitten moninaisessa yhteistyössä niin, että erilaiset tarpeet ja erilainen osaaminen ja näkökulmat tulee huomioitua myös niin, että siihen tulee sit omistajuutta erilaisilta tahoilta. Ja sitten ihan viimeisenä
tämmöisenä vähän konkreettisena, niin kyllä erilaiset ohjeistukset ja materiaalit koettiin hirveän tärkeiksi. Esimerkiksi omakieliset materiaalit tai sellaisia, joita voidaan käännättää mukailla, koska monet toimii nimenomaan pienillä resursseilla, jotta ne resurssit saataisiin parhaiten käyttöön, niin kyllä sitä tietoa kannattaisi mahdollisimman paljon jakaa, jotta jokainen ei sitten joutuisi käyttämään sitä pientä aikaa ja resurssia niiden samojen asioiden pähkäilyyn. Kiitos. Kiitos paljon kuporelaisille. Tärkeä selvitys. Ja seuraavaksi me kuullaankin kaksi kommenttipuheenvuoroa. Ja ensin tätä tuoretta selvitystä kommentoi Mari Pienimäki, journalismin, median ja viestinnän tutkimuskeskus Kometista. Ja sen jälkeen Tarja Porsanger, suunnittelija saamelaiskäräjistä. Kunhan saadaan vielä tekniikka kuntoon, niin... No niin, kuuluuko? Ok. Hyvä. Ja toivottavasti mun ääni kuuluu myöskin vielä vähän tässä flunssasta parantumassa. Joo, lämpimät onnittelut monipuolisesta ja laadukkaasta selvityksestä Emmille ja Annalle ja Katjalle ja Kuporeen ja myöskin Kaville Laurille alkumpanijana. Viime syksynä eräs ulkomaalainen, nyt tää lähtee irti. No niin, kokeillaan, jos mä yritän olla heilumatta, niin jos se sitten pysyisi siinä. Joo, viime syksynä eräs ulkomaalainen kollegani tuli huoneeseen ja koputti oveen ja tuli huoneeseen ja sanoi, että hän tarvitsisi vähän apua. Hän oli saanut hankittua suomalaiset verkkopankkitunnukset ja oli onnistunut kirjautumaan Omakantaan. Mutta siellä Omakannassa hän ei sitten kuitenkaan pystynyt tulostamaan koronapassia. Kaikki oli siellä suomeksi tai vaihtoehtoisesti ruotsiksi. Viime vuosina olen nähnyt paljon tämmöisiä vastaavia tilanteita, joissa pystyy ehkä ostamaan netissä leffalipun, mutta jos pitää hankkia koronapassi tai jos vaikka haluaisi tehdä kansalaisaloitteen, vaikka olisi äänioikeutettu suomalainen, niin se ei onnistu. Medialukutaito on tänä päivänä kansalaistaito. Se mahdollistaa osaltaan sen, että ihmiset osaa hoitaa omia asioitaan yhä medioituneemmassa yhteiskunnassamme. Medialukutaito luo myös välineitä osallistua kulttuuriin laajemminkin, osallistua vaikkapa vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin tai keskusteluihin. Nyt Ukrainan ja Venäjän sota on osaltaan osoittanut myöskin sen, miten tärkeitä ovat kriittisen ajattelun taidot. On tärkeää osata katsoa kriittisesti lähteitä, mutta on tärkeää osata myöskin muuta kuin pelkästään tulkita ja arvioida niitä tekstejä, vaan pitää nähdä laveammasti kokonaisvaltaisemmin myöskin esimerkiksi siihen tuotantoon, median tuotantoon, esimerkiksi kuka omistaa median. Venäjällä voi ollakin aika haasteellista olla medialukutaitoinen, kun kaikesta mediasta tulee melkein samaa informaatiota. Onkin todella arvokasta, että kansalaisilla on yhdenvertaiset mahdollisuudet osallistua mediakasvatukseen huolimatta iästä, paikkakunnasta ja muista lähtökohdista. Kuporen selvityksessä haastatteluissa nousi keskeisinä arvoina esille juuri yhdenvertainen ihmisarvo, oikeus oppimiseen ja yhteiskuntaan osallistumiseen.
alun esimerkkini ilmentää kuitenkin, että yhdenvertaisuus ja inklusiivisuus eivät toteudu pelkästään tukemalla yksilöä. Ja tämä nousi siinä selvityksessäkin esiin ja haluan nostaa tätä asiaa vielä enemmän esiin. Kollegani medialukutaidot, tekniset medialukutaidot olivat riittävät, jotta hän olisi voinut tulostaa koronapassin, mutta vastassa oli kielimuuri. Eikä tämä kielimuuri olisi ylittynyt, vaikka mediakasvatusta, hän olisi saanut mediakasvatusta omalla kielellään. Eli haluan suunnata huomion kohti mediakulttuuria, sen rakenteita, käytäntöjä, palveluja, kuinka ne kaikki myöskin vaikuttaa yhdenvertaisuuden toteutumiseen. Ja vastaavanlaisia esimerkkejä löytyy paljon, vaikkapa juuri tämä kansalaisaloite. Ei ole mahdollista tehdä, jolle et osaa suomea tai ruotsia. Ilahduinkin tosi paljon lukiessani tuota selvitystä, että siinä nostettiin esiin tämä mediakulttuuri, ja Laurikin nosti jo alkupuheessaan esiin mediakulttuurin merkityksen, että mediakasvatusta ei tehdä tyhjössä, vaan se nousee ja se vastaa niihin haasteisiin ja tarpeisiin, joita mediakulttuurissa esiintyy. Ja sillä on monenlaisia puolia. Eilen olin haastattelemassa nykyisen tutkimushankkeeni nuoria. Meille on selvinnyt tässä hankkeessa, että nuoret pitävät mediaa, sosiaalista mediaa keskeisenä vaikuttamisen kanavana, mutta toisaalta todella moni sanoi, että he eivät halua osallistua keskusteluun ympäristöasioista mediassa, sosiaalisessa mediassa. Mä kysyin heiltä, mistä se johtuu. Ja tulokset vahvistu, että ei siellä voi keskustella. En mä uskalla sanoa asioita. Ei se ole sellainen paikka, jossa keskustellaan näistä. Tai ei mun feediin nouse esiin sellaisia asioita. Osa tätä inklusiivista mediakulttuuria on myöskin se, että meillä on turvallinen syrjimätön keskusteluilmapiiri mediassa, johon kansalaiset haluaa rohkaistuvat osallistumaan huolimatta taustoistaan ja huolimatta poikkeavista näkemyksistään. Ja mediakasvatuksella voidaan toki osaltaan vaikuttaa siihen, että ihmiset osaa keskustella mediassa, mutta tähän voidaan vaikuttaa myös muillakin keinoilla. Luomalla vaikkapa alustoja ja yhteisöjä ja muuttamalla niiden käytäntöjä ja myöskin lainsäädännöllisin keinoin. Inklusiivinen mediakulttuuri ja sitä tukeva mediakasvatus ovat siis hyvin moniulotteinen asia. Ja selvityksessä pureudutaan mun mielestä todella taitavasti tämän inklusiivisen mediakasvatuksen ja kulttuurin eri ulottuvuuksiin. Siinä puhutaan yksilöiden tarpeista ja myöskin kasvatuksen saavutettavuudesta, mediakasvattajien haasteista. Ja on aika harvinaista, että saa lukea yhdessä kansissa meidän mediakasvatustoimijoiden moninaisesta kentästä Suomessa. Ja se valaisi mulle jotenkin hyvin sitä, kuinka mediakasvatuksen yhdenvertaisuuden edistäminen todellakin vaatii tiivistä ja laajaa, moniammatillista, sektorit ylittävää yhteistyötä. Näillä sanoilla kannustankin kaikkia nyt läsnäolijoita tutustumaan toisille ja kokeilemaan uudenlaisia kumppanuuksia rohkeasti. Kiitos vielä Kaville ja Kuporelle. Toisinpäin meni, mutta hyvä. Joko nyt kuuluu? Niin. Minä olen Tarja Porsanger, tulen tuolta saamelaiskäräjistä. Ja saamelaiskäräjien alaisuudessa toimii tämmöinen alkuperäiskansojen elokuvakeskus CAPMA, jonka suunnittelijana olen. Elokuvakeskuksen
tavoitteena on niin kuin kehittää saamelaista elokuva-alaa, levittää saamelaiselokuvia ja myös alkuperäiskansojen elokuvia ja myöskin sitten kehittää elokuvakasvatusta. Elokuvakasvatusta me tehdään lähinnä Skapmakovat alkuperäiskansojen elokuvafestivaalien yhteydessä ja mediakasvatusta taas yhteistyössä hankkeiden ja muiden mediakasvatusalalla olevien kanssa. Tässä selvityksessä oli kyllä hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi tuotu esille mediakasvatuksen tilaa yhdenvertaisuuden näkökulmasta ja täytyy sanoa, että olen monista asioista aivan samaa mieltä. Esimerkiksi siitä, että eri taustaisten mediakasvattajien kokemus ja asiantuntijuus pitäisi ottaa paremmin huomioon. Mut aloitan tästä yhdenvertaisuudesta. Kansainvälinen oikeushan on vähitellen alkanut tunnustamaan, että alkuperäiskansat on yhdenvertaisia muiden kansojen joukosta. Ja tätä kautta tästä seuraa se, että kaikille muille maailman kansoille kuuluvat oikeudet, niin ne kuuluvat yhdenvertaisesti myös alkuperäiskansalle aina sananvapaudesta maa-oikeuksiin. Professori Mattias Oren tuolta Tromsan yliopistosta on tehnyt tämmöistä uraa uurtavaa työtä yhdenvertaisuuteen perustuvan lähestymistavan parissa. Hän on tutkimuksissaan selittänyt saamelaisten maa-oikeuksia sitä kautta, että saamelaisille kuuluu yhdenvertaisena kansana yhdenvertainen oikeus omistukseen. Sitten kerron tutkimuksesta, joka tarkastelee sananvapautta alkuperäiskansojen näkökulmasta nimenomaan yhdenvertaisuuden valossa. Pirita Mäkkäläjärvi on tutkimuksessaan tullut siihen tulokseen, että Suomessa on syytä olla huolissaan saamelaisten sananvapaudesta. Saamelaisten yhdenvertainen oikeus saada äänensä kuuluviin suomalaisessa yhteiskunnassa niin on monella tapaa vaikeaa. Vaientaminen esimerkiksi vihapuheella, häirinnällä, painostuksella, pelottelulla on esimerkkejä tästä. Ja vaientamiseen yhdistyy tämmöinen kuin alistaminen, eli paikan näyttäminen, muun muassa stereotypioiden vähättelyn jopa pilkan kautta. Lisäksi saamelaisilta viedä oikeus puhua omista asioistaan sillä tavalla, että nakerretaan saamelaisten uskottavuutta ja luotettavuutta. Ja tämä koskee sekä yksittäisiä kansalaisia että myöskin saamelaiskäräjiä. Kun kansa saadaan vaikuttamaan epäoikeudenmukaiselta, riitaiselta, puolueelliselta saamelaisasioissa, puolueelliselta niin kuin omissa asioissa, niin sitten ei tarvitse kuunnella eikä ottaa todesta. Saamelaisten sananvapautta uhkaa myös epistemologinen tuho, joka tarkoittaa niitä tuhoja, joita kolonialismi on aiheuttanut alkuperäiskansojen omille tietokäsityksille, tavoitteille tietää ja tuottaa tietoa. Ja tätähän on kestänyt useita satoja vuosia. Valtaväestö on myöskin ihan voimaton saamelaisia koskevan disinformaation edessä, jonka tarkoituksena on heikentää saamelaisia poliittisesti.
Ja myöskin tässä selvityksessä puhutaan siitä, että aina ei välttämättä ole kyse asenteista tai negatiivisesta asenteellisesta ongelmasta eri väestöryhmiä kohtaan, vaan voi ollakin pelkästään tiedon ja ymmärryksen puutteesta kyse. Ja Euroopan neuvoston rasismin ja suvaitsemattomuuden vastainen komissio on jo kahdesti kehottanut Suomea ryhtymään toimenpiteisiin niin, että saamelaisia koskevaa tietoa lisättäisiin koululaitoksissa ja yhteiskunnassa. No, saamelaisten näkökulmasta yhdenvertainen mediakasvatus, niin sen ensisijaisena kriteereinä on omakielisyys ja kulttuurilähtöisyys. Suomalaisessa mediakasvatuksessahan nämä toteutuu ilman, että siihen tarvii kiinnittää huomiota. Ja jotta voidaan tehdä mediakasvatusta saamelaisesta näkökulmasta, mediakulttuuri huomioon ottaen, niin tarvitaan niin kuin saamelaiskulttuurin tuntemusta, saamelaisen kuvakielen ja koodiston ymmärtämistä, niin sen takia niin kuin pelkkä materiaalin kääntäminen ei riitä. Toki sekin on tärkeää, koska materiaalia on vähän. Ja omakielisyys, eli me tarvitaan pohjoissaamen kielellä, inarin saamen kielellä ja koltan saamen kielellä materiaalia. Ja saamelaisten kokema vihapuhe ja ennakkoluulot ja mitä äsken mainitsin näistä sananvapautta rajoittavista tekijöistä, niin nehän on niin kuin ihan arkipäivää ja näihin tulisi niin kuin reagoida. Ja tärkeää tässä on mun mielestä mediakasvatuksen rooli ja siinä resurssointi, omakielisyys ja myöskin tämmöinen turvallisen tilan luominen. Mennään heti asiaan, eli mä annan lavan Julian ja panelistien haltuun. Olkaa hyvä. Kiitos Ella ja hyvää aamupäivää, hyvät mediakasvattajat täällä paikan päällä ja siellä striimin äärellä. Olen Julia Alajärvi ja toimin erityisasiantuntijana mediakasvatustiimissä KAVissa. Olen saanut tähän lavalle kanssani 5 asiantuntijaa medialukutaidon ja digitaitojen alueelta. Tämän päivän teemana ja tuon juuri julkaistun selvityksen mukaisesti me tullaan tässä paneelikeskustelussa keskustelemaan tänään inklusiivisuudesta ja yhdenvertaisemmasta mediakasvatuksesta. Meillä on tänään keskustelemassa täällä opetusneuvos Kati Kostiander opetushallituksen perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen puolelta. Ja sitten meillä on väitöskirjatutkija Ulla Sivunen Jyväskylän yliopiston opettajakoulutuslaitokselta. Erityisasiantuntija Riikka Marttinen Erilaisten oppijoiden liitosta, projektipäällikkö ja tutkijatohtori Susanna Rivinen Lapin yliopistosta ja Odiko-hankkeesta sekä projektipäällikkö Artem Kuosti monikulttuuriverkosto Monihelin DigiUp-hankkeesta. Ja lisäksi Ulla-sivullisella on 2 tulkkia, jotka sitten kommunikoivat meille sitten Ullan vastauksia ja ajatuksia tässä keskustelussa. Vielä tervetuloa kaikille. Me voidaan ottaa, meillä on tämmöiset oikein mukavat tuolit täällä. Voidaan ottaa semmoinen vähän rennompi asento. Ja mä täällä yritän huomioida myöskin sitten tänne taaksepäin. Meillä on vähän tämän striimin vuoksi nyt tämän tyyppinen asetelma tässä, mutta toivottavasti kaikki pystytte hyvin seuraamaan. Lähdetään heti tässä keskustelussa ihan syvään päähän, eli käsitteisiin. Me ollaan tänään jo saatu selville, että inklusiivisuus on hyvin monitahoinen käsite.
sillä on lukuisia rinnakkaisia käsitteitä, termejä ja kohderyhmästä riippuu aika paljon, että mitä käytetään, miten voidaan määritellä inklusiivisuutta. Ja mä haluaisin tässä alkuun käydä tämmöisen kierroksen järjestyksessä, mutta muutoin sitten jatkossa vastausvuoro on ihan vapaa, että voitte sitten viitata kädellä. Mutta Kati, mä kysyn sinulta ensimmäisenä, opetushallituksessa sun oma ala on erityisesti varhaiskasvatus, eikö näin? Kyllä vaan. Ja mä haluaisin kuulla vähän, että mistä näkökulmasta inklusiivisuutta ja mediaa katsotaan, kun puhutaan pienistä lapsista? No, me tietysti opetushallituksessa, kun vastataan opetussuunnitelmien perusteista ja varhaiskasvatussuunnitelmien perusteista, niin lähestytään asiaa sillä lailla, että me ollaan sinne perusteisiin määritelty niitä asioita liittyen inklusiivisuuteen ja myöskin sitten mediakasvatukseen. Ja inkluusio on ehkä semmoinen käsite, mikä varhaiskasvatuksen puolella niin on, se ei ole mikään uusi käsite, vaan nyt sitten näissä uusissa tänä vuonna julkaistuissa perusteissa, niin me vielä sitten vahvistettiin sitä inklusiivista käsitettä, mutta perusteiden kautta lähestytään ja sillä lailla sitten semmoista informaatio-ohjausta myöskin sinne varhaiskasvatuksen kentälle. Kiitos. No, siirrytään sitten Ullaan. Sinulla on pitkä kokemus koulutuspuolelta ja väitöskirjatutkimuksesi keskittyy viittomakielisten nuorten mediasuhteisiin ja medialukutaitoon. Mitä inklusiivisuus tarkoittaa sinulle, kun ajatellaan mediakasvatusta ja viittomakieltä? No, todellakin inklusiivisuus on, inklusiivinen mediakasvatus on tosiaan laaja kattokäsite. Ja itse lähestyisin ehkä sitä parhaiten intersektionaalisella ymmärryksellä. Eli siitä näkökulmasta, että meitä ihmisiä on todella monenlaisia. Meillä on monenlaisia taustoja. Ihmisiä on vaikea lokeroida. Ja usein kuitenkin palvelut suunnitellaan sellaiselle keskivertoihmiselle. Kukaan meistä ei kuitenkaan kuulu vain yhteen lokeroon. Ja intersektionaalisuus on hyvä analyysia. Suunnittelutyökalu, sillä voidaan tarkastella myös niitä rakenteita ja etuoikeuksia, jotka pitää yllä eriarvoisuutta. Ja itse olen erityisen kiinnostunut saavutettavuudesta, kielellisten saavutettavuudesta ja kielellisten vähemmistöjen tukemisesta. Kiitos Ulla. Riikka, sinulla on pitkä kokemus taas sitten vähän samalta alueelta, mutta vähän eri näkökulmista. Jopa joka viidennellä suomalaisella voi olla jonkinlaisia oppimisen haasteita, eikö näin? Näinkin tämmöisestäkin lukumäärästä voidaan puhua. Miten erilaisten oppijoiden liitossa nähdään mediataidot ja inklusiivisuus? No, tämä on tosi tärkeä aihe. Erityisesti niin kuin sen näkökulmasta, että kaikilla on mahdollisuus olla osallisia ja myös sen yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Erilainen oppija on vähän tämmöinen ei kauhean tieteellinen määritelmä ja me itse käytetään siitä sellaista, että se riittää, että ihmisellä itsellään on kokemus, että oppiminen on syystä tai toisesta haasteellista. Se voi olla väliaikaista tai se voi olla sitten koko elämän aikana kulkeva ominaisuus. Meidän kohderyhmä on vauvasta vaariin, joten se myös vaihtelee hyvin paljon, miten se näyttäytyy. Mutta toki saavutettavuus nyt erityisesti, ja kun yhteiskunta on digitalisoitunut, niin se on myös tuonut paljon eriarvoisuutta, mutta toisaalta myös paljon mahdollisuuksia. Monikanavaisuus, paremmat palvelut, että me pystymme myös siellä puolella panostamaan asioihin ja mahdollistamaan eri kohderyhmille näitä palveluita, niin siinä on sekä että. Hyvä. No, Susanna, Odiko-hanke on suunnattu aikuisille ja ikääntyneillä, muun muassa digisyrjäytymisen estämiseksi. Mitä asioita inklusiivisuus teillä tarkoittaa?
Joo, kyllä tuossa tuli jo hyvin tärkeä sana tämä digisyrjäytyminen, ja se on meidän hankkeen, Oriko-hankkeen lähtökohta, yksi lähtökohta. Eli pyritään esimerkiksi meidän hankkeessa vastaamaan tähän haasteeseen sillä, että me kehitetään palvelun tarjoajien omia taitoja tukea ja ohjata sitten ikääntyvien tai aikuisten ja muiden, siis tällaisten aikuisten ja ikääntyvien asiakkaiden sitten digitaitoja. Et kyllä niin kuin inklusiivinen mediakasvatus, niin kyllähän se pitäisi kuulua kaikille, olla tasa-arvoista ja ihan sama minkälaisia piirteitä tai ominaisuuksia on, niin se tulisi olla meille kaikille mahdollista. Et muun muassa tämmöisiä ajatuksia herättää tämä aihe. Kiitos. Toden totta, Arten, siellä DigiUp-hankkeessa pyritään vahvistamaan monikulttuuristen järjestöjen digiosaamista. Ja tavoitteena on auttaa esimerkiksi maahanmuuttaneita. Puhutteko te inklusiivisuudesta vai toimiko teillä muut käsitteet paremmin? Mä sanoisin niin, että silloin kun me pyritään vahvistamaan just yhteisöjen digitaitoja, niin mä vähän osaan väittää niin, että tämä digiloikka on johtanut siihen, että me ei tiedetä paljon. Tämä on se, mitä me ollaan huomattu. Me ollaan kartoitettu järjestöjen yleistä niin kuin digiosaamisen tasoa, mutta siihen inklusiivisuuskysymykseen ei oikeastaan ole vielä päästy edes lähelle mun näkökulmasta. Että perustaidot, niin kuin laitehallinta, se, että on oikeasti edes varaa mihinkään laitteisiin, ja tämän tyyppiset kysymykset tulee vähän niin kuin nyt edellä. Ja sillä tasolla se inklusiivisuus pitää toteutua, koska media-inklusiivisuus varhaiskasvatuksessahan niin kuin vahvistaa just lasten, mutta tässä voi tapahtua esimerkiksi vahvaa kotoutumistressiä niin kuin niille lapsille, koska heidän taidot välillä on vahvempia kuin vanhempien ihan siitä kielellisestä kysymyksestä. Niin ehkä niin kuin sellainen niin kuin monisuuntainen inklusiivisuus just tässä niin kuin tämä on todella just tosi korkealla tasolla tämä termi, niin vähän vaikea käsitellä, mutta kyllä tämä tavoitteena on se, että se digiosallisuus vahvistuu, ja nyt ensisijaisesti se, että ymmärretään, että jos me ei digikyselyllä voida, niin kuin teilläkin verkkokyselyllä voida tavoittaa jotain henkilöä, niin eihän me nyt voida niin kuin oikeastaan tehdä mitään toimintaa. Että pitää myös niitä niin kuin kyseenalaista niitä tapoja, miten me kerätään tietoa niiltä kohderyhmiltä, koska ne on niin siellä syvällä niin sanotusti siellä digikuilussa, että se on ehkä sellainen aspekti tähän, että ei ihmiset voi osallistua toimintaan, jos niitä ei tavoiteta edes niin kuin tiedon tasolla. Niin. No, mutta tämä onkin yksi hyvä syy, kun me ollaan tässä tänään, niin tässähän me niin kuin lisätään sitä tietoa. Tänä päivänä ollaan saatu jo, tuossa selvityksessä on näistä aiheista, mitä ollaan tässä puhuttu, mutta just näin, että tässäkin toivottavasti lisätään. Ja toivottavasti sitä tutkimusta tulee, sitä tietoa sieltä, ja tavallaan päästään tässä inklusiivisuudessa eteenpäin. Ja tämän pienen otannan kautta tosiaan voidaan huomata jo, että miten paljon erilaisia kohderyhmiä, erilaisia aiheita, teemoja liittyy. Toisaalta katsoa yhdenvertaisuutta ja tarpeita siihen inklusiivisuuteen. Mä kysyn seuraavan kysymyksen niin, että voitte vastata, viitata kädellä, kellä ensimmäisenä tulee ajatuksia mieleen. Ja me ajatellaan kaiken kaikkiaan, että inklusiivisuus on jokaisen mukaanottamista, yksilöllisten ominaisuuksien huomioimista koulutuksessa, palveluissa ja ylipäänsä yhteiskunnassa, niin mihin asioihin nyt tulisi erityisesti kiinnittää huomiota niin kuin teidän omalla alalle, omiin kohderyhmiinne liittyen? Mä haen tässä vähän semmoisia haasteasioita, että mitkä sieltä niin kuin nousee, mitä te haluaisitte nostaa esille. No, Ulla, olisi vaikka aloittaa. Joo. Inklusiivinen mediakasvatusselvitys toi hienosti esille, että mediakasvatus suuntautuu yleensä niihin ihmisiin, jotka ovat suomenkielisiä. Ja muiden kieliryhmien edustajat jäävät paitsioon. Olen tästä asiasta samaa mieltä. Ja viittomakielialalla viittomakielisille on vähän tarjolla mediakasvatusmateriaalia. Se on ainakin yksi esimerkki. Hyvä, kiitos. Joo, tämä on varmasti just näin, ja tosi hyvä, kun toit sen esille. Heräskö muilla mitään
ajatuksia. Kati, ole hyvä. No joo, siis kun ajatellaan sitä inkluusion käsitettä, niin sehän on varsin laaja ja varhaiskasvatuksessa ajatellaan niin, että se liittyy ihan kaikkeen järjestämiseen liittyvänä periaatteena, arvona ja semmoisena kokonaisvaltaisena tapana ajatella. Ja mun mielestä varhaiskasvatuksessa on tosi hyvin huomioitu varhaiskasvatuksen lapset ja henkilöstö näissä materiaaleissa ja on materiaalia, on täydennyskoulutusmahdollisuutta, on erilaisia hankkeita, tutkimusta ja kansainvälistä yhteistyötä ja meilläkin opetushallituksen kautta esimerkiksi Twinning-yhteisö on sellainen, jonka kautta voisi ajatella, että tätä mediakasvatustakin paljon niin kehitetään ja viedään eteenpäin. Mutta varhaiskasvatuksen henkilöstö on myös sitten toisaalta hyvin innolla mukana näissä mediataitoviikoissa ja hyvin runsaslukuisesti. Tuleeko sinulle mieleen mitään niin kuin kehittämiskohteita tai mikä olisi sellainen asia, mihin nyt pitäisi puuttua? No varmasti se, että henkilöstölle mahdollistetaan se osallisuus sinne koulutuksiin ja sitten, että varhaiskasvatuksen järjestäjä myöskin huolehtii niistä laitteista ja edellytyksistä tälle mediakasvatukselle, että sitä voidaan toteuttaa sitten niiden tämän päivän periaatteiden mukaisesti. Kiitos. Tuliko muille mitään kehittämiskohteita mieleen sieltä omalta? Joo, Susanna, ole hyvä. No, nyt pitäisi, joo, nyt kuuluu taas, mutta voisin sen verran tästä niin kuin ikääntyvien ja ikäihmisten mediakasvatuksen kentästä justiinsa avata ehkä sitä, että kun mietitään heidän mediakasvatusta, niin meillähän on ollut paljon puheissa siitä jo aikaisemminkin, että sitä on määrällisesti vähemmän kuin esimerkiksi lasten ja nuorten vaikka käytännön työtä ja tutkimusta. Et se on sillä lailla, voisiko sanoa, osittain ehkä lasten kengissä, mutta toki siellä on sitten ollut tämmöistä nousukiitoa, vauhti kiihtyy, eli on kiinnostuksen kasvua kyllä ollut havaittavissa, että se on tosi mukava ollut huomata, ja kaikki nämä ikävätkin globaalit haasteet on entisestään korostanut kyllä sitten sitä tarvetta ja kiinnostusta, ja on tullut tosiaan tapetille aihe enemmän, mutta että just niin kuin yhtenä haasteena edelleen voisin sanoa, että vaikka on tapahtunut sitä kiinnostuksen kasvua, niin edelleen pitää tehdä lisää työtä, tehdään käytännön toteutuksia, tehdään tutkimusperustaisesti, tehdään siis tutkimusta ja kiinnitetään lisää huomiota. Eli ei niin kuin nyt, kun ollaan päästy vauhtiin, ei nyt ajatella, että nakataan hanskat tiskiin, että nyt me ollaan saavutettu joku taso, vaan nyt niin kuin alkaa se työ, että pidetään älymölyä ja puhetta tästä aiheesta. Vaikka pakko mainita, että kyllähän tämän aiheen parissa on jo tehty paljon työtä, vaikka se 2019 vuosi oli sillä lailla merkittävä paalu, että kansallisiin mediakasvatuslinjauksiin saatiin ikääntyneet nyt ensimmäistä kertaa mukaan. Et se on siinä mielessä hieno saavutus, mutta toki ennen sitä on kyllä tehty järjestöjen, kirjastojen, opistojen ja vaikka minkä muunkin tahon osalta hirmu tärkeää työtä. Ja tutkimustakin on pakko mainita, että meillä myös Media Education Hubissa on tehty jo 15 vuotta kuitenkin aikuisten tai ikääntyvien mediakasvatukseen liittyvää tutkimusta, että kyllä sinne niin on kauempikantoisiakin tapahtumia siitä 2019 vuodesta, mutta lisää tarvitaan tekoja ja toimintoja. Kiitos. Joo, ole Riikka hyvä. Kiitos. No, itse näen, että niin kuin esimerkiksi oppimisvaikeuksia ei kauhean hyvin tunnisteta siellä mediakasvatuskentällä. Se ehkä niin kuin ajatellaan, että se liittyy sinne kouluun, nuoriin, mutta sitten kun aletaan puhua työikäisistä, ikääntyneistä, niin yhtäkkiä tämä asia on niin kuin kokonaan unohdettu, että mitä tarkoittaa olla ikääntynyt ikäihminen, joka opettelee digin käyttöä, jolla on vielä vaikka hahmottamisen ongelma, kuinka isoja haasteita siihen voi liittyä, kuinka pystyy käyttämään pankkipalvelua, omia terveystietoihin liittyviä palveluita. Eli meillä on vielä paljon tässä niin kuin huomioitavaa, että meidän täytyisi osata tunnistaa, mutta se ei riitä, että me osataan tunnistaa, meidän täytyy myös ymmärtää, mitä se tarkoittaa sen henkilön kohdalla. Ja sitten myös ehkä asennepuolella, että edelleenkin vaikka kouluissa ja opettajat jo hyvin
tunnistavat ja tietävät vaikka lukivaikeudesta, niin silti saattaa olla, että esimerkiksi sanelua ei saata antaa käyttää, koska se on paljon helpompaa ja pitää oppia kirjoittamaan. Ja silloin tavallaan estetään se mahdollisuus, että oppilas voisi oman osaamisensa osoittaa, vaikka sitten sanelemalla. En tiedä, miten se asia siinä muuttuisi, että sen kirjoittaisi käsin. Toki erilainen prosessi, mutta se, että meillä on vielä semmoista harjoiteltavaa ja mietittävää tässä ja ymmärrettävää, että mitä haasteet on ja minkälaisia apuvälineitä meillä on, mitä me voitaisiin käyttää ja hyödyntää. Kiitos. Ja Artem, ole hyvä. Joo, mä samaistun tuohon Riikan kommenttiin tavallaan siitä, että se, tai siis mä peilaan ehkä ajatusta siitä, että se on moniperusteista se digisyrjäytyminen, että siinä otetaan koppia tosi monesta liikkuvasta asiasta, ja sitten jos tavallaan, jotta ihmisten perusoikeudet toteutuu, niin meidän pitää huomioida se, niin kuin tavallaan, että niille pitää antaa ne työkalut ja mahdollisuudet niin kuin tavallaan toteuttaa ja ottaa vastuuta itsestään tavallaan siinä vaiheessa. Niin jos puhutaan vieraskielisistä, niin se kenttä, niin kuin, no ensinnäkin se on hyvin alitutkittu just digiosallisuuden kannalta meidän näkökulmasta, ja sitten myös sanotaan, jos asia, minkä haluan tuoda esille, on sellainen kieli- ja kulttuuritietoisuus, että nimenomaan ei ajatella niin, että me autetaan jotain, vaan se on myös niin kuin sisäänpäin lähtevä sellainen prosessi, että katsotaan, tarkastellaan niitä omia asenteita, omia näkökulmia jo siinä niin kuin kartoitus- tai tutkimusvaiheessa, että se ei mene niin tavallaan, niin ehkä sellainen niin kuin tietoisuus, eikä niin sellainen sensitiivisyysnäkökulma on se, mitä mä niin kuin kannustan, koska se vaikuttaa rakenteisiin kaksisuuntaisesti. Se on ehkä sellainen näkökulma. Tosi hyviä pointteja. Tuleeko kellään tähän vielä mitään lisättävää? Koska mä haluaisin lähteä kysymään teiltä sitten niitä esimerkkejä, ratkaisuehdotuksia. Kaikki teette omalla alallanne yhdenvertaisuudenkin eteen paljon töitä, niin mitä, onko teillä antaa jotain niin kuin esimerkkejä, mihin, miten näihin haasteisiin on voitu vastata, tai mitä olisi kehitteillä, vähän tämmöistä niin kuin toivoa, tai niin kuin katsotaan sitten eteenpäin siihen, mitä on jo tehty tai mitä on suunnitelmissa. Riikka, aloita vaan. Joo, kiitos. No itse näkisin, että tietenkin sen saavutettavuuden edistäminen edelleen, se ei ole mitenkään helppoa. Itsekin kipuilen sitä työssäni joka päivä, miten huomioida jo pelkästään oppimisvaikeuksisten piirissä. Ne haasteet ovat hyvin moninaiset ja heidän tarpeensa ja miten vastata niihin. Mutta silti meidän täytyy tehdä työtä sen eteen ja joka päivä me opitaan sitä paremmin tekemään ja se myös helpottuu. Mutta sen lisäksi ehkä juuri näiden erilaisten apuvälineiden käyttö, niistä niin kuin tietouden lisääminen. Meillä on paljon, ihan tässä useimmilta varmaan meiltä löytyy kännykkää, ja kännykästä löytyy todella paljon erilaisia helppokäyttötoimintoja tai asioita, jotka voivat auttaa siellä arjessa, opiskelussa, työelämässä, harrastuksissa, mutta meillä ei ole tietoa näistä. Ja niihin tarvittaisiin sekä tutkimusta niiden käytöstä, hyödyistä ja vaikuttavuudesta, mutta myöskin sitten semmoinen tietopankki. Me ollaan aika pieni järjestö ja yritetään tehdä pienillä resursseilla ja ei ihan vielä olla kaikille saatu sitä tietoa, vaikka meillä on monta kumppania sitä jakamassa. Tietopankki kuulostaa hyvältä. Mä voin itse kertoa, että mä tajusin ihan vasta 4-5 viikkoa sitten, että löytyy siis sanelin, että kun sä käytät jotain sovellusta, WhatsAppia tai Messengeria, mitä vaan, niin siellä on ihan siis sanelin, johon se toimii aivan mielettömän hienosti. Kyllä. Ja ihan kuka tahansa meistä voi hyötyä näistä. Meillä voi olla käsi poikki tai voi olla, että ääni on mennyt nää. Ja ehkä semmoista olisikin tärkeää, että näitä ei ajatella, että nämä ovat jonkun erityisryhmän erityisiä apuvälineitä, koska voitte kuvitella, kuinka joku teini haluaa ottaa oppimisen apuvälineen käyttöön. Niin siinä vaiheessa ehkä voi olla aika tuskainen tie, joten se pitäisi lähteä sieltä varhaiskasvatuksesta. Kun me opetellaan kirjoittamaan, kun me opetellaan lukemaan, siellä olisi jo apuna sanelu, tekstin puheeksi toiminnot, ja henkilökunnan pitäisi osata myös niitä käyttää. Ja tavallaan silloin se tasavertaisuus lähtisi sieltä. Ja nämä eivät ole mitään erityisiä apuvälineitä jollekin erityiselle ryhmälle, vaan ne ovat ihan meidän kaikkien tämän päivän digityövälineitä, ei apuvälineitä, vaan digityövälineitä. Tosi hyvä pointti, ja pitää muistaa tämä itsekin omassa työssäni, tämä niin kuin sanasto ja termien merkitys myöskin, ja ne luo tietenkin sitä maailmaa ja sitä mielikuvaa ja vahvistaa stereotypioita ja näin, niin
tosi tärkeä pointti. Kati, ole hyvä. No joo, Riikka, toit hyvin esiin niitä siinä edellisessä puheenvuorossa, että tarvitaan sitä rohkeutta ja tarvitaan uteliaisuutta. Ja näen, että siellä varhaiskasvatuksessa henkilöstöltä nimenomaan näitä tarvitaan. Plus tietysti sitten, että ne laitteet, jos niitä tarvitaan siinä mediakasvatuksen tukena, niin että ne on siellä apuna ja tukena. Ja varhaiskasvatus jotenkin, kun se inklusiivisuus on niin vahvasti siellä mukana, niin mä näen, että siellä varsinkin on hyvät saumat käyttää näitä apuvälineitä ihan kaikkien koko ryhmän kanssa niin, että joku ei tule leimatuksi siellä. Ja se, että annetaan sille jokaisen lapsen osallistumiselle, niin selvitetään, että niitä se konkreettisia esteitä, mitä sille osallistumiselle on ja millaisia laitteita siellä on, millaisia välineitä ja sovelluksia tarvitaan, jotta näitä voitaisiin sitten poistaa sieltä. Ja tämä edellyttää sitten aika usein varhaiskasvatuksessakin keskustelua siellä paikallisen tietohallinnon kanssa. Eli eri yhteyksissä on käynyt ilmi, että varhaiskasvatuksen digipedagogiset kysymykset ei ole tietohallinnoissa ehkä tuttujakaan. Ja sitten kun se keskusteluyhteys on sinne päin avattu niin, ja on tarkasti kuvattu, että mitä siellä varhaiskasvatuksessa tehdään, niin silloin sitten tietohallinto on voinut tarjota myös sellaisia ratkaisuja, jotka edistää sitten lasten mahdollisuuksia osallistua. Ja perusopetuksen puolellahan tätä aitaa on jo purettu jonkin verran, että pienten lasten kohdalla sitten nämä kysymykset on luonnollisesti osittain sitten vähän erilaisia. Ja sitten jotenkin mä mietin sitä varhaiskasvatusikäisten lasten osalta, niin se, että lapset saa äänen kuuluviin siellä varhaiskasvatuksessa omassa ryhmässä ja hyödynnetään siellä sitten sellaisia ratkaisuja, jotka kumpuaa sieltä lasten elämästä ja oman sisällön tuottamiseen, mielipiteiden ja toivomusten kokoamiseen, että tehdään näkyväksi se, että mitä sille lapsen esittämälle asialle tapahtuu. Mutta kaikki tämä tarvitsee sitä rohkeutta, uskallusta lähteä kokeilemaan, heittäytyä siihen mukaan sieltä varhaiskasvatuksen henkilöstöltä, että me voidaan tukea kaikkia lapsia varhaiskasvatuksesta lähtien. Joo, kiitos. Tosi tärkeitä pointteja. Minulla on omalla lapsella on avustaja päiväkodissa ja olisi silleen mielenkiintoista ja ihania ihmisiä, ja pitääkin keskustella heidän kanssaan, että miten niin kuin nämä asiat just vaikka median suhteen, tai kun heilläkin on toki kuuluu sitten, ja on monilukutaitoa ja digiosaamista siellä, että miten nämä asiat sitten otetaan huomioon ja saadaan sitä lapsen ääntä kuuluviin, niin tärkeitä pointteja. Tuleeko muilla mitään semmoisia hyviä käytäntöjä, hyviä jotain esimerkiksi projekteja tai tuloksia, millä olette pystyneet vastaamaan näihin? Artem, ole hyvä. No, voisin kommentoida, että ei aina tarvitse keksiä pyörää. Ja jos me puhutaan vaikka kognitiivisesta saavutettavuudesta, mitä on paljon tehty jo niin kuin eri tällaisia tiettyjä reseptejä, miten niitä toteutetaan, selkokieli ja myös sitten selkeä kieli ja kaikki nämä asiat, niin jos yleisellä tasolla miettii tällaista kotoutumisnäkökulmaa, niin tosi monet työkalut myös palvelee ihmisiä, joilla on esimerkiksi kotoutumistressi meneillään, tai sitten muutenkin, jos puhutaan nyt turvapaikanhakijoista, tai sitten ihan vaan sen kotoutumissyklin sisällä olevia henkilöitä, niin on tosi paljon niitä työkaluja, mutta mun kysymys ehkä kuuluu, että miten niitä laitetaan niin kuin toimeenpanoon, tavallaan miten niitä oikeasti saadaan käyttöön, että se normalisoidaan nämä työkalut yleisellä tasolla. Että mä tykkäsin tästä näkökulmasta, että ei vaan joku erityisryhmä. Ja otetaan huomioon tämä meidän tietotulva, missä me kaikki eletään, niin tosi moni näistä asioista auttaisi meitä kaikki arjessa. Sellainen niin kuin saavutettava kommunikaatio. Kiitos. Tuleeko Susannalle tai... Joo, Ulla oli ensin. Joo. Hyvä. No oikeastaan liittyen aikaisempaan puheenvuoroon haluaisin sanoa, että on juuri se tiedon ja tutkimustiedon lisääminen olisi tarpeellista mediakasvatuksen kentällä. Tietoa enemmän erilaista ryhmistä ja käytänteistä, jotka sopii erilaisille ryhmille. Ja on myös keskusteltu siitä, että median tuottajat, toimittajat, suunnittelijat, olisi hyvä, että myös he edustaisivat tätä monimuotoisuutta. Ja
heillä olisi sitä syvätasoista ymmärtämistä monimuotoisuudesta. Joo, ja ehkä sitten vielä tuli mieleen sellainen, että tuolla Ylellä, siellä on olen freelance-toimittajana siellä uutisten puolella, ja siellä Instagramissa on Yle Kioski, ja siellä on myöskin yksi viittomakielinen toimittaja, joka tekee ihan koko suurta yleisöä palvelevaa ohjelmaa viittomakielellä. Ja myöskin se tarkoittaa sitä, että suuri yleisö näkee viittomakielistä. Eli juuri näitä vähemmistökielisiä toimittajia olisi hyvä saada mukaan enemmän. Ja se lisäisi ymmärrystä erilaisista ihmisryhmistä. Tuo on tosi hyvä pointti. Onko yleisössä, oletteko huomannut tätä, seuraatteko Yle Kioskia, että siellä on viittomakielistä sisältöä? Joo. Oletteko muuten huomanneet niin kuin omilla alallanne just tätä niin kuin representaatioa ja tätä näkyvyyttä, että onko siinä tullut muutoksia nytten tässä? Että näkyykö siellä enemmän monimuotoisesti just vaikka sitä omalta alallanne, vai onko se niin kuin vielä niin kuin piilossa? Ehkä tähän niin kuin vähän jo aikaisemminkin viitattiin, mutta että nyt tähän tyyliin, että meillä niin kuin näkyy ja tarvitaan sitä, meillä niin kuin näkyy viittomakielisiä toimittajia esimerkiksi, tai niin kuin siellä, et tavallaan he ei välttämättä tarvitse olla tulkki, vaan hän on ihan niin kuin töistä ja viittoo meille, ja me nähdään sitä, ja se varmasti auttaa meitä ymmärtämään, että on tosi paljon erilaisia kieliä esimerkiksi. Onko näkemyksiä tästä aiheesta sanoa varten? Kyllä. No sen verran voin sanoa, jos puhutaan vaikka tästä monikulttuurisesta järjestökentästä, ja siellä on paljon asiantuntijuutta, ja siellä on vuosia tehty erilaisia niin kuin tällaisia ihan sosiaalialan niin kuin hankkeita. Tämän tyyppistä, ja me ollaan nyt tosi paljon kannustettu osallistamaan näitä ryhmiä erilaisiin digikehitysprosesseihin, mutta se mitä me ollaan kyllä nyt todettu on valitettavasti se, että kun jos meillä on vaikka joku työpaja, jonka vaikka on järjestänyt joku viranomaistaho, joka haluaa osallistaa, niin siellä useasti käy niin, että jos niitä on tosi vähän, niin siihen tapahtuu sellainen jakautuminen, niin se kynnys on tosi korkea lähteä, koska he ovat sitten tavallaan vastuussa. Yksilöhän ei edusta koko vähemmistöä, mutta siihen voi tulla sellainen paine. Niin me ollaan huomattu selkeästi, että tämä on ollut yksi sellainen tosi niin kuin asia, mitä me ollaan paljon niin kuin nyt keskusteltu ja tuotu keskustelua, että miten me voidaan tehdä tässä sillassa, niin kuin, minkälaisia fasilitointikäytäntöjä voi niin kuin harjoittaa, että se ei kuitenkaan, että näin ei käy. Mä huomaan itsekin tässä työssä useasti sitä, että mä olen sitten se ainoa, kuka sitten nyt tätä asiaa, ja sitten mulle tulee apua, että voinko mä nyt puhua kaikkien puolesta, tai kaikkien asiantuntijoiden puolesta, niin se on ehkä sellainen niin kuin monimuotoisuuskysymys, mikä tullut esille, varsinkin digituen äärellä, että sitä ollaan paljon puhuttu. Joo, ja varmasti siis ehkä kun me mietitään, että ketä me kutsutaan niin kuin puhumaan ja näin, ja se ei ole niin kuin helppoa pohtia välttämättä just sitä, ja sitä asiantuntijuutta, että kuka voi tulla puhumaan, ja ketä me pyydetään, ja onnistutaanko me aina siinä, että me tavallaan niin kuin pystytään itse niin kuin auttamaan tätä asiaa tai viemään asioita eteenpäin, ja sekin pitää olla niin kuin kriittisen tarkastelun alla myös mun mielestä mediakasvatuskentällä ja näissä meidän asiantuntijatapaamisissa, ja siitä palautettakin saa antaa, ja nämä on niin kuin tärkeitä asioita. Susanna, näkyykö ikääntyneitä niin kuin asiantuntijoina riittävästi? Sun mielestä kuullaanko? No kyllähän mä aina perään kuulutan, että ikääntyneitä enemmän matkaan. Että mä kyllä haluaisin nähdä enemmän, mutta kyllä niitä jonkin verran näkyy. Että myös omassa hankkeessa, missä Odigo-hankkeessa osaavia aikuisten ja ikääntyvien digitaitojen ohjaaja Lappiin hankkeessa, niin siinäkin hanketoiminnoissa on kyllä esimerkiksi ohjausryhmässä tämmöistä niin kuin heitäkin edustavaa tahoa sitten mukana, että se on tosi hyvä ollut sitten. Mutta että mä tässä niin mielenkiinnolla kuuntelin näitä aikaisempia puheenvuoroja, että tekisi mieli vaan istua ja kuunnella teitä, mutta siis mulla jäi niin monista asioista kaikkea sellaisia, että tohon haluaisin sanoa jotain, mutta että tässä tuli niin monia muutenkin tämmöisiä hyviä asioita, mitkä niin kuin itsekin mietin, että mihin voisi puuttua, just kaikki tämä tutkimusperustaisuus, ehkä tämmöisen
tämmöisen asenteelliseen vaikuttamiseen liittyvät toiminnot. Ja sitten just tämä niinku stereotypiat, että valitettavasti ikääntyneistä ehkä on aika tiukassa sellainen stereotyyppinen ajattelu, etenkin digitaalisten medioiden ja teknologioiden suhteen, että ei ne osaa, ei kannata enää opetella tämmöistä, tai niinku, että on valmiiksi semmoiset tosi leimaavat ja negatiivissävytteiset stereotypiat, että myös niistä pitäisi sitten päästä pois. Että tosi niin kuin hyviä puheenvuoroja edellisiltä, ja kyllä komppaan, että hyvin on havaittavissa vastaavia tämmöisiä ulottuvuuksia myös näiden ikääntyneiden kohdalla. Että. Joo, Riikka, ole hyvä. Joo. No yksi asia, mikä nousee tähän liittyen, että meillä on kyllä kokemusasiantuntijatoimintaa, ja itse asiassa mietin, että miksi meidän kokemusasiantuntija täällä puhumassa, miksi minä olen täällä. Olisi erittäin hyvä pointti. Olla kyllä kokemusasiantuntijakin puhumassa omasta näkökulmastaan, mutta yksi, mikä ehkä tekee tämän ehkä vaikeaksi, liittyy semmoinen häpeä, riittämättömyyden tunne, tunteet hyvin vahvasti ylipäätänsä. Mä luulen, että ne liittyy kaikkiin näihin kohderyhmiin, että se, että en osaa, en pysty, vielä ehkä peruskoulussa, lukiossakin saa tukea, mutta sitten kun siirrytään ammatilliseen oppilaitokseen, puhumattakaan siitä, kun mennään työpaikalle, haluatko kertoa työhaastattelussa, että minulla on lukivaikeus ja esimerkiksi teknologian käyttö voi olla minulle vähän hankalaa, tai minä olen hidas chattaaja, en pysty, niin miten se vaikuttaa mun työnsaantiin? Meillä on paljon tehtävää, erityisesti työelämässä. Mä voisin kuvitella, että ehkä täälläkin voi olla joku, jolla on jonkinlaista oppimisvaikeutta, eli me jotenkin unohdetaan se, että myös aikuisissa ja aikuiset työikäiset ovat usein löytäneet ne keinot kompensoida ja ovat löytäneet tavan työskennellä, mutta sitten kun työ muuttuukin yhtäkkiä, niin kuin korona-aikana, me kaikki ollaan kipuiltu digin kanssa, mutta sitten kun on vielä se haaste ja yhtäkkiä siitä pätevästä, osaavasta työntekijän roolista joudutkin tipahtamaan siihen, että joudut koko ajan pyytämään muita apua, kysymään uudelleen, se vaikuttaa todella paljon siihen omaan minäpystyvyyteen ja niihin tunteisiin. Ja tämä pitäisi myös huomioida, ei vain sitä tietoutta, ymmärrystä, vaan myös mitä ne tunteet aiheuttaa meissä. Joo, toi on totta. Mä oon ajatellut myös sellaista, että onhan meillä niin kuin asiantuntijoilla. Että varmasti jos ajatellaan, että joka viidennellä vaikka on oppimisen kanssa haasteita, niin taatusti tämän kokoisessa porukassa niitä on, ja varmasti niin kuin itse kukaan enkin, tai niin kuin hienosti Ulla sanoi tuosta intersektionaalisuudesta, se tavallaan myöskin, että meillä jokaisella on joko hetken aikaa, tietyn aikaa, tai sitten läpi elämän tietynlaisia haasteita, ja kun eihän me voida niin kuin tietää, että se haaste voi olla tulossa. Se voi niin kuin olla tuolla edessäpäin, ja tavallaan tämä, että me niin kuin kuka tahansa voi joskus tarvita sitä tukea. Tämän pointin halusin vielä tuohon nostaa. Ehdottomasti saat, meillä on ihan hyvin aikaa vielä. Koska haasteista mielellään puhutaan, mutta sitten ne mahdollisuudet, ne voimavarat, ne vahvuudet, jotka on sitten siellä taustalla, ja siinä ehkä juuri digitaalisuus, erilaiset apuvälineet, sovellukset voi auttaa pääsemään sinne omaan potentiaaliinsa, kun se mahdollistetaan, ja siihen on tuki esimerkiksi työpaikalla, että on ok, että mä vaikka äänitän tämän meidän palaverin, ja sitten mä voin siihen palata jälkikäteen ja kerrata, jos mulla on vaikka auditiivisen puolella haasteita, että miten pystyy, niin myös ne vahvuudet ja voimavarat pitäisi kulkea siellä, eikä nähdä vaan ongelmien ja haasteiden kautta, vaan mikä on mahdollista, kun me osataan löytää ne tavat ja keinot toimia. Here, juuri näin. Meillä on tästä vielä jonkin verran aikaa. Mä haluaisin kysyä vielä vähän näkemyksiä tulevaisuudesta. Et onko teillä nyt tässä keskusteltu ollaan, niin on varmasti vähän herännyt tässä ajatuksia. Ja olette jo maininneetkin hyviä asioita, mutta jos tämä pitäisi valita joku yksi asia, kiteyttää joku tietty aihe omasta näkökulmasta, niin minkä te valitsette, että mikä tulevaisuudessa tulee olemaan tärkeää, mihin pitäisi kiinnittää huomiota, mitä te haluaisitte nostaa esille. Ei tarvitse olla mikään haaste, vaan voi olla totta kai joku aivan niin kuin loistava mahdollisuus, koska niistäkin tässä ollaan puhuttu. Ja jos teille tulee jotain mieleen, niin kenelle te osoittaisitte? Kenen tulisi tarttua tähän? Kenen pitäisi? Kuka on vastuussa? Susanna.
No joo, mä aloitan olisin... vaikean kysymykseen, viinapenkki. Joo, katsotaan mitä täältä suusta tulee. Tosiaan aamun 5 koneella tullut, niin täältä voi tulla vaikka mitään, mutta Sehän on mahtava tilanne, että nyt kielen kannat irtoa. Mutta mä ehkä voisin lähestyä tätä kysymystä silleen, että kun ollaan nyt tämän inklusiivisen mediakasvatuksen äärellä, niin mä en kohdistakaan tätä niinku yhtään kenellekään tietylle tyypille, vaan tämä on kaikille meille. Eli mä haluaisin viedä sellaisen viestin eteenpäin, että tästä penkistä kun lähdetään, niin muistetaan, että sitten tämä ikääntyneidenkin mediakasvatus, niin se on ihan meidän kaikkien asia. Ja mä toivoisin, että me kaikki rummutettaisiin asiaa eteenpäin omilta tahoiltamme. Meillä olisi mahdollisuuksia tehdä ihan, olisi sitten vaikka hankkeita tai ihan mitä tahansa, mutta että voitaisiin tehdä tällaista tutkimuspohjaista perustaistakin työtä, kehitettäisiin käytäntöä ja tutkimusta. Ja ei se aina tarvitse olla kuitenkaan sitten ihan mitään semmoista rakettitiedettäkään. Et tästä kun lähdetään, niin me jokainen voidaan omalta taholtamme jotenkin vaikuttaa asiaan, kun jos meillä on vaikka joku läheinen, oma vanhempi tai isovanhempi tai iäkkäämpi vaikka naapurin, setä tai täti, niin miksei voida sitten tilanteen tulleen kysyä vaikka joskus, että hei, mitä kuuluu, miten muuten nämä digiasiat voi, että olisiko sulla siellä vaikka jotain tällaista haastetta tai haluaisitko keskustella niistä, tai jos hän itse esittää ja lähestyy asialla sua, niin ei olla liian kiireisiä, vaan koitetaan pysähtyä sen asian äärelle, että hetkinen, katsotaanpa, miten tämä nyt saataisiin toimimaan, että annettaisiin myös aikaa näillekin asioille sitten, että otetaan tämä meidän kaikkien asiaksi vielä eteenpäin. Ja eikö ole totta, että jos hyvin käy, niin meistä kaikista tulee ikääntyneitä ehkä jostain kohtaa, että ne on niin tärkeitä asioita meille kaikille. Sitten tämä kohderyhmä onkin valinnut, että vähän tulevaisuutta ajatella. Hyvä. Kati oli ja sitten Ulla. Ulla. Hyvä. Niin, no yhtä asiaa on vaikea tuossa nostaa esille, mutta mitä ajattelisin, niin inklusiivinen mediakasvatus tarvitsee riittävästi resursseja, jotta voidaan tehdä pitkäjänteistä ja systemaattista suunnittelutyötä ja toteutusta. Aivan varmasti näin, ja resursseja tuossa peräänkuulutettiin tuossa selvityksessäkin, ja todella tärkeä pointti. Kati, ole hyvä. Joo, mä ajattelen jotenkin, että usein varhaiskasvatusikäiset nähdään semmoisina pieninä lapsina, jotka ei ymmärrä mitään, eikä ehkä ole niin uteliaita tai kiinnostuneita näistä taidoista, niin mä toivoisin, että siihen kiinnitettäisiin ja siihen ajatteluun kiinnitettäisiin huomiota enemmän, koska se tosiaan lähtee se, että varhaiskasvatusikäisistä siitä, miten ne pienet lapset oppii suhtautumaan ja käyttämään niitä välineitä ja soveltamaan, etsimään tietoa ja huomaamaan sen, että miten näitä erilaisia välineitä tai sovelluksia tai muuta, miten niitä voidaan käyttää eteenpäin ja hyödyntää eteenpäin. Ja tässä kyllä meidän henkilöstöllä on se iso rooli, että he osaa siinä olla herkällä korvalla, sensitiivisenä kuulemassa asioita. Ja myöskin ehkä sitten vielä painottaisin myös sitä sen henkilöstön ja perusteiden tavoitteiden edistämistä, niin myöskin sitten sinne varhaiskasvatuksen järjestäjille, että siellä pidettäisiin just näistä resursseista huoli ja mahdollistettaisiin ne sinne myöskin varhaiskasvatusikäisille. Eli paljon suunnitelmia ja työtä on tehty ja materiaalia ja koulutusta, mutta että pitäisi olla aikaa ja resursseja osallistua niihin ja päästä päivittämään sitä omaa ammattitaitoa ja aikaa kehittyä siellä työyhteisössä. Kyllä. Ja siellä varhaiskasvatuksessa, niin kuin siellä näkyy monikulttuurisuustausta, siellä näkyy maahanmuuttotaustaiset lapset hyvin vahvasti. Meillä näkyy viittomakieli varhaiskasvatuksessa ja että löydetään ne omat oikeat tavat kommunikoida lasten kanssa ja se osallistaa lapsia ja tosiaan sitten, että pääsee sitten keskustelemaan henkilöstö näistä asioista, sille mahdollistuu aikaa, niin se on tosi tärkeä, mutta siihen tarvitaan myös johtajuutta, eli johtajille myöskin sitä tietoa ja ymmärrystä näistä mediakasvatuksen asioista. Joo, todellakin se ylhäältä päin lähtee hyvin paljon myös varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa totta kai. Artem, ole hyvä. Joo,
Mä komppaan tuota johtajuuskysymystä, ja vaikka mä voisin täysin olla samaa mieltä näistä edeltävistä kommenteista, mutta mä nyt otan ohjat yrityksiä kohti. Mun mielestä myös yritykset sidosryhminä on tavallaan myös vastuussa, ensisijaisesti sen takia, koska monet tavallaan asiat liittyen just medialukutaitoon myös liittyvät heidän toimintaan, ja heille on myönnetty vastuuta yhteiskunnallisesti, niin heidän tavallaan on otettava myös tavallaan siis huomioon saavutettavuus lähtien edes se olisi jo niin kuin hyvä lähtökohta. Mä erityisesti viittaan tässä erilaisiin pankkipalveluihin ja kaikkiin muihin, mitkä niin kuin on edellytys arjen sujumiselle. Niin erikoisesti nämä palvelut niin on oltava niin kuin sellaisia, että niitä pystyy mahdollisimman moni niin kuin ymmärtämään ja tekemään valintoja tietoisesti. Eikä niin, että toivottavasti tämä meni oikein. Todellakin. Joo, toi oli hyvä tuossa jo aikaisemmin puheenvuorossa tänään Mari Pienimäki nosti juurikin nämä tämän tyyppiset palvelut ja niiden niin kuin tarpeellisuuden, että kyllä tämä on nyt tullut vahvasti myös esille. Oliko muita kommentteja vielä? Riikka, ole hyvä. Joo, tämä oli aika vaikea kysymys. Kyllä ne resurssit ja tutkimus niin kuin kovasti kiehtoisia nostaa esiin, mutta kyllä mä jotenkin ajattelen, että ihan komppaan kyllä sinua siinä, että ihan jokainen meistä, että kun me kohdataan erilaisuutta, miten me siihen suhtaudutaan, nähdäänkö me sen erilaisuuden taakse, oli se sitten ikääntymiseen liittyvää erilaisuutta kielikulttuuriin tai eri kieliin tai mikä tahansa, niin meidän kokemusasiantuntijat, sen verran mä tuon nyt heidän ääntään, he puhuu tosi paljon tämmöisestä turvallisesta oppimisympäristöstä, kohtaamisesta. On se sitten digitaalisessa ympäristöstä, on se sitten kasvokkain. Miten me jokainen voidaan vaikuttaa siihen, että me voidaan luoda siitä hetkestä semmoinen turvallinen, ja että jokainen voi olla siinä omana itsenään turvallisesti ja kokea tulleensa kuulluksi ja nähdyksi. Kiitos tästä myös Tarja Polsanger tosiaan. Mainitsi tämän turvallisen tilan, ja tämä on kyllä tosi hyvä huomio ja hyvä nosto. Onko herännyt yleisöllä mitään kysymyksiä joko jollekin meidän panelistille tai yleisesti, johon voisi vastata? Voi esittää, että kenelle, tai sitten haluaako useamman panelistin vastaavan. Siellä oliko Ismo Kiesiläinen, ole hyvä. Kiitos. Näin tilaisuuden jatkaa tästä aikaisempaa puheenvuoroa, niin kysymällä teiltä. Mitä te toivoisitte meidän mediajulkaisijoilta, mediataloilta, uutismedioilta esimerkiksi tämän inklusiivisuuden edistämiseksi? Jos ajatellaan journalismia, niin mitä toivomuksia? Meillä on täällä paikalla ainakin uutismediat ja aikakausmediat on edustettuna, niin ei varmaan osaa myös vastata sitten saman tien kysymyksiin, vai mitä? Aivan varmasti. Joo, hyvä. Ja mediakulttuurista muutenkin tästä puhuttiin. Tuleeko teillä ajatuksia mieleen? Artem? No, jos puhutaan vaikka sen ajattelut. Niin. Jos puhutaan nimenomaan just maahanmuuttaneiden tai sitten niin kuin monikulttuurisen ympäristön, niin se, että erityisesti haavoittuvassa asemissa olevista tavallaan se kirjoitusasu olisi niin kuin kieli- ja kulttuuritietoinen, koska tämä on ollut sellainen asia, missä niin kuin ei saa jäädä tulkinnan varaa, koska se voi aiheuttaa sitten tavallaan sellaista niin kuin aika negatiivista näkökulmaa tai sellaista, niin kuin mitä ei välttämättä edes ollut tarkoituksenmukaista, mutta ehkä vahvistaa omaa kieli- ja kulttuuriosaamista niin kuin sillain, tai tietoisuutta siinä omassa työssä, niin se on ehkä tällainen konkreettinen. En tiedä sitten, onko pedagogisesti, miten se niin kuin ilmaistaan tarkemmin, mutta se on ehkä tällainen näkökulma. Ihan hyvä näkökulma, hyvä pointti. Tuleeko muilla? Kati ehti. No joo, tulee mieleen se, että se saavutettavuus, että se just niin kuin puhuit siitä tekstiasusta, että se olisi riittävän selkeää ja se olisi kuvia käytössä, olisi mahdollisuus ehkä kuunnellakin ja varhaiskasvatusikäisten kanssa voidaan käsitellä näitä vaikka lehtijuttuja tai muuta niin siellä omassa ryhmässä ja varmasti erilaiset oppijat hyötyy siitä.
siitä saavutettavuuden näkökulmasta erityisesti, koska on paljon kehitetty esimerkiksi autistisille lapsille on kehitetty pelejä, sovelluksia, joita voidaan käyttää kaikkien kanssa. Ja silloin niin kun mä ajattelin nyt varhaiskasvatuksen ympäristöä, jossa se ehkä se inkluusio tulee aika luontevasti esiin siellä, että toimitaan pienemmissä tai isommissa ryhmissä, niin tätä toivoisin myös sitten vielä ehkä tarkempaa ja sinne mediataloille ja myöskin siihen, että niitä lasten uutisia voitaisiin myös tehdä sitten vaikka ihan se, että varhaiskasvatusikäisten näkökulmasta. Siinä lähti varhaiskasvatuksen puolelle terveiset. Ulla, ole hyvä. No ajattelen kuuroja ja huonokuuloisia. Me toivotaan enemmän tekstitystä. Se olisi semmoinen hyvä lähtökohta. Ja sitten myöskin sosiaalisessa mediassa, netissä, olisi hyvä nähdä myöskin enemmän tekstityksiä. Pitäisi kuunnella käyttäjäryhmiä enemmän, heidän toiveitaan ja tarpeitaan. Joo. Hyvät terveiset, kyllä. Ja Riikka, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä mielelläni näkisin moninaisia haastattelutarinoita. Heitän Ismo sinne, että miten nuorten toimitus voisi tuoda esimerkiksi oppimisvaikeuksia nuorten äänellä. Meillä löytyy kyllä niin kuin sankaritarinoita ja sitten meillä löytyy kärsimystarinoita, kuinka mikään ei onnistunut, kun minulla oli. Tai sitten niitä, kuinka näistä vaikeuksista huolimatta minä pääsin. Ja aika usein meidän kokemusasiantuntijat sanoo, että minun pitäisi nyt sit olla yliopiston professoriksi, lukea itseni ja se ei ole ehkä mahdollista. On vaikea samaistua niihin. Tai sitten on vaikea samaistua siihen, että voi kuinka kaikki oli niin vaikeaa. Sellaisia tavallisia tarinoita. Ja siellä ehkä, jos olisi vielä jotain niitä apuvälineitä, niin se olisi aika loistavaa. Joku nuori kertoisi sen sijaan, että tämmöinen keski-ikäinen täti kertoo, että minkälaista sanelua voisi hyödyntää. Niin se ei ehkä uppo kohderyhmään ihan niin hyvin kuin jos nuoret itse vaikka lähtisivät kokeilemaan ja testaa ja mitä hyötyä siitä ihan kenelle tahansa voisi olla. Mutta erityisesti, jos sitten on jotain haasteita. Ja varmaan se digityövälineet eikä ne apuvälineet. Kyllä. Joo. Susanna. Joo, mä voisin lyhyesti sanoa, että siis ihan yleisesti kaipaan niin kuin ehkä enemmän vielä palstatilaa ikäihmisten mediakasvatukselle, koska ainakin vastajulkaistun väitöskirjan myötä on huomannut, että sille on tiedon nälkä, eli sitä tutkimustakin pitäisi popularisoida ja aiheesta puhua enemmän ja antaa sille sitä tilaa, että sille tosiaan on tilausta ja siitä on tullut palautetta ikäihmisiltä itseltäänkin ja on ympäri Suomea saatettu tulla laittaa sähköpostia, että luin tämän jutun ja olin tätä mieltä kanssa. Ja sitten sen, minkä haluaisin vielä mainita, niin myös tekstityksiin, ääniin, nuihin kiinnittää huomiota, mutta myös niihin kuviin, että ne ei vahingossakaan sitten olisi kallellaan sinne stereotyyppiseen ajattelutapaan ikäihmisestä, vaikka jotain laitetta käyttäessä, että kiinnittää myös siihen huomiota, että meillä on myös ikääntyneitä e-sporttaajia ja vaikka mitä, että otetaan tämä laaja skaala huomioon sitten myös kuvissakin. Paneelilta tuli hyviä kannanottoja, hyviä terveisiä. Meillä on tässä ihan 5 minuuttia vielä aikaa. Onko vielä? Täällä on tiellä. Jees, Merja, ole hyvä. Kiitos. Eli Kauppisen Merja opettajan koulutuslaitokselta Jyväskylän yliopistosta. Aivan ihanasti olette nostaneet tätä tällaista niin kuin yhteisvastuuta ja yhteisöllistä näkökulmaa inklusiiviseen mediakasvatukseen. Ja täytyy sanoa, että minulla oli muutama vuosi sitten mahdollisuus Erasmus Plus-hankkeen tiimoilta käydä Milanossa, jossa oli lukutaitotyö otettu niin kuin koko kaupungin asiaksi. Siellä oli firmat, siellä oli sosiaalipuoli, kaikkinaiset sektorit ja moninaiset toimijat. Ja oikeasti niin olin aivan vaikuttunut. Se tietysti isojen rakennemuutosten edessä ollut se kaupunki puolen vuosisadan ajan ja sitten maahanmuuttaja-invaasio tullut sinne ja jotenkin oli niin kuin vaan pakko järjestää kaupungin toiminnot niin kuin kaikille sopivaksi ja siellä oli lukutaito nostettu, tämmöinen niin kuin osallisuus, kaikkien osallisuus ja niin kuin semmoinen yhteisöllisyys monin eri tavoin näkyviä. Ajattelin, että tuohon kun päästäisiin eri puolilla, niin maailma olisi parempi paikka. Kiitos.
Herääkö tästä ajatuksia tai tuliko sellainen olo, että opintomatkan voisi ehkä joku oma organisaatio vaikka järjestää? Järjestää vaikka. No hei, me ollaan syksyllä menossa Milanoon, niin pitääpä tuota. Pitää en, no niin. Mä voin laittaa kontaktin. No niin, hyvä. Joo, mahtavaa. Ja tämähän on yksi tämän merivastusfoorumin niin kuin idea ja ajatus juurikin tällainen, että syntyy kontakteja, syntyy ideoita. Ja sitten haluan tähän loppuville sanoa siitä tästä asiantuntijuudesta ja siitä, että ketä on puhumassa ja ketä ei kuulla. Nämä on sellaisia asioita, mihin mä niin kaikkien pitää varmasti, kun suunnitellaan, kehitetään omaa työtä, kuulla niitä tahoja, kenelle me tehdään, kenelle me suunnitellaan mediakasvatusta, medialukutaidon kehittämistä ja osallistaa. Ja ne olikin näissä toimenpiteissä hyvin esillä ja tietoa tarvitaan lisää, mutta se, että nyt me ollaan tässä, nyt meillä on tässä mediakasvatusalan asiantuntijoita, sekin on tosi tärkeää. Ja me pystytään täällä verkostoitumaan ja sen takia te olettekin täällä kaikki edustamassa omaa alanne, omaa talanne kakusta, mutta toisaalta myöskin sitten, että me voidaan luoda niitä yhteisiä käytäntöjä, yhteistyötä ja lisätä sitä tietoa näistä aiheista tällä alalla ja päästään taas vähän lähemmäksi yhdenvertaisempaa, inklusiivisempaa mediakasvatusta. Jos striimissä olisi kysymys, tulee Ellalta täältä. Otetaan se vielä. Ole hyvä, Leena. Joo, luen siis striimistä kysymyksen. Reijo Kupiaisen terveisiä. Hän kirjoittaa näin. Puheessa tuntuu jonkin verran korostuvan tekniset taidot. Millaisia medialukutaidon haasteita panelistit huomioisivat eri ryhmiin liittyen? Niin, median lukutaidoista, jos ei niin puhuta teknisistä. Se on varmaan vähän semmoinen haastavaa, että miten erotellaan ja ne on varmasti liittyy hyvin paljon. Tuleeko mitään kommentteja tähän Reijon kysymykseen? Katti, ole hyvä. No, varhaiskasvatuksen puolella niin me ajatellaan niin, että mediakasvatus lähtee siitä medialukutaidosta ja ehkä isompana käsitteenä vielä se monilukutaidon käsite siellä taustalla ja se, että se ei tosiaan ole, se ei tarvitse se mediakasvatuksen järjestäminen erilaisia laitteita tai muuta, vaan että sitä voidaan tehdä monin eri tavoin, niin kuin tänään ollaan kuultu, että on niitä lehtiä ja voidaan keskustella lasten kanssa ja tutustua erilaiseen ajatteluun, moninaiseen maailmaan ja saada niin kuin tästä ympäröivästä maailmasta niitä syötteitä ja ajatuksia lasten kokemuksista käsin, että sitä ajattelen, että se on ehkä se lähtökohta, että ne laitteet tulee sitten siinä itsekseen ja kuitenkin sitten varhaiskasvatusikäiset lapset jo on aika taitaviakin laitteiden käyttäjiä, että kyllä sitä täytyy harjoitella myös varhaiskasvatuksen puolella, että kyllä se medialukutaito koostuu monesta asiasta. Meillä perusteissa puhutaan paljon laaja-alaisen osaamisen taitojen kehittämisestä ja siellä alla sitten medialukutaito meillä perusteissakin on kriittistä ajattelutaitoa ja turvallisessa ympäristössä. Kyllä, ihan nopeat kommentit, Susanne ja Artem, jos voitte antaa. Joo, no jos mä tästä nopeasti aloitan, niin kyllä ihan totta, että tosi paljon puhutaan niin ikääntyneidenkin kohdalla näistä käyttötaidoista. Että on selvityksiä ja tutkimuksia hyvin paljon liittyen siihen, että miten tai millä laitteilla käytetään justiinsa medioita ja internettiä ja sun muuta. Mutta että tätä medialukutaitoa, niin kyllä sitä tosiaan pitäisi lähestyä kokonaisvaltaisesti ja totta kai myös tarvelähtöisesti, että mitä hän yksilö haluaisi oppia ja omaksua sitten, mitä taitoja tarvii. Mutta justiinsa niin kuin vaikka oman väitöskirjan myötä huomasin tai sain selville, että erityisesti tähän omaan tuottamiseen, oli se vaikka elämänhistorian tuottamista, oli se vaikka koirasta kuvanottoa tai jotain muuta, niin siihen tulisi kiinnittää huomiota ja sitten siihen kriittiseen arviointiin ja ymmärtämiseen myöskin. Et nyt on nämä koronat ja sotatilanteet ja nämä, niin uutiset on pullollaan siihen liittyvää aihetta, että nyt löydettäisiin sieltä sitten se
oikea tieto, niin siihen pitäisi kiinnittää huomiota myöskin. Kiitos. Artemi, saat viimeisen puheenvuoron. Apua, paineita. Ai, oliko näin? Tämä ei ole nyt suora vastaus siihen edeltävään kysymykseen, mutta ehkä niin kuin taas tällainen kokonaisvaltainen, mutta ohjaustaidot näissä niin kuin digituen tilanteissa olisi mielestäni tosi tärkeä vahvistaa. Mä näen niin, että me puhutaan paljon digitukijuudesta, digitaidoista ja tämän tyyppisestä, mutta kun me puhutaan taidoista, me puhutaan palveluista, me puhutaan konkreettisesti asioista, niin mä sanoisin niin, että olisi hyvä nyt löytää monimuotoisuutta näihin ohjaustaitoihin, varsinkin erikoisesti just näitä, kun puhutaan mediakasvatuksesta, niin se on ehkä niin kuin, että just lähdetään ehkä just pois siitä teknisestä puolesta, mutta tähän ihmisdialogi ja kaikki muut asiat, niin ohjaustaidot halusin tuoda vaan esiin. Hyvä kun toit, se oli oikein hyvä asia, siihen on myös hyvä lopettaa. Meillä on tullut nyt aika täyteen. Mä haluan kiittää kaikkia keskustelijoita, Kati Kostiander, Ulla Sivunen, Riikka Marttinen, Susanna Rivinen ja Artem Kuosti.